Se on Pittsburgh Penguins franchise ja 4. kausi. Täällä joukkueelle ei ole identiteettiä. Me ollaan, siis Crosby on lähtenyt, Malkin on lähtenyt, Letang on lähtenyt. Me ollaan saatu Sebastian Aho. Tää on tämmönen vähän niinku sekamelska tällä hetkellä. 3 kautta, 0 kertaa pudotuspeleihin. Mutta kaikki muuttuu nyt. Tää joukkue tarvii identiteetin. Ensinnäkin meillä on vapaiden pelaajien markkinoille palkkakatostilaa semmoinen 46 miljoonaa. Meillä on ihan sikan palkkakatostilaa, mutta täällä ei ole ketään. Siis ei saakeli. Ei oikein ketään meidän jengille sopivaa pelaajaa. Tosi paljon vanhoja pelaajia, on jo McTavish ja tämmöistä, mutta McTavish on RFA, se oli just meillä itse asiassa, vaihdettiin se Ahoon. Paljon vanhoja pelaajia, ei sovi tähän jengin imagoon nyt. Ja kun mä sanoin, että tältä jengiltä muuttuu identiteetti, niin tätä mä meinaan. Siis tällä joukkueella ihan käsittämätön määrä niin tämmöisiä aika random pelaajia. Mutta nyt kun mä niin tarkemmin katsoin tätä joukkuetta ennen kuin mä aloitin tämän liven, niin mä huomasin, että täällä on aika paljon nuoruutta. Ja mä mietin, että mitä jos meidän jengin identiteetti olisi semmoinen nuori, luisteleva joukkue. Se olisi aika kiva. Mä vaihtaisin vähän näitä vanhoja pois. Sebastian Aho olisi meidän joukkueen vanhin pelaaja 30-vuotias, josta tulee Penguinsin tuleva kapteeni, koska meidän joukkueella ei ole kapteeni tällä hetkellä. Niin Aholla mennään. Mutta muuten niinku nuorentaa sit ympäriltä ja koitetaan olla semmoinen nuori luisteleva joukkue ja katsotaan millä sillä pääsisi. Koska tällä hetkellä me ollaan semmoisella no man's landilla, ei oikein päästä yhtään mihinkään. Niin tässä on tilanne. Nyt free agency meidän yksi iso tilanne on saada toi, mikäs tän herran nimi on? Tää meidän maalivahti sainattuu. Ei Ulmarkki, kun tää Wallstead. Se on nimittäin huippupotentiaali ilman sopimusta tällä hetkellä ja sen katsotaan sen pyynti. Sen pyynti oli 10 miljoonaa. Mutta joo, hei, morjesta kaikille. Mä nyt aloitin tän ihan instana, koska mä olin vähän myöhässä, pahoittelut siitä. Ja joo, hei, ollut ihan hirveät säätöä nyt viimeiset päivät. Niin kuin näette, kamera ei ole uusi. Tää on joku 10 vuotta vanha webcami. Mä en saa mun kameraa toimi, koska mulla on uusi kone. Mutta hei, yksi positiivinen juttu on se, että teidän pitäisi saada ihan sikaparemman näköinen striimi nyt tällä uudella koneella. Mutta mulla hajosi eilen pleikkarista HDMI, nyt mä en saanut mun kameraa toimia, mä oikein tiedä mitä tapahtuu. Mulla on varmaan joku HDMI-switch, joka rikkoo kaikki mun laitteet. Se on ollut vähän ikävää tässä näin, mutta joo, anyway, tämmönen tilanne. Mutta nyt mennään free agencyä hei eteenpäin. Ensinnäkin ehdottomasti tästä näin. Niin, mutta free agencyssä ei ollut siis ketään. Sori, tää on vähän sekoilua taas startti. Mutta katsotaan vaihdettavia pelaajia. Ketä täällä on muille jengeillä. Ketä muille jengeillä olisi saatavilla. Eli me etsitään nimenomaan semmosia nuoria luistelevia äijä. Semmosia tyyppejä mä haluan tähän rosteriin. Ja muuten tässä jaksossa ei ole chattia ruudulla. Kertokaa kanssa, mitä olette mieltä siitä. Tosiaan uusi kone, mä en kerännyt vielä setappaa edes sitä. Eilen sain tän, niin tässä. Mulla kesti ihan sikalle, että nämä sound-efektit täältä tulee. Mutta nää on kunnossa. Mutta en mä vieläkään usko, että mestaruus tulee tältä Ei tuu. Ja mitä muuta, Jortikka? Kaikkea mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Ei oo. Kukaan nähnyt tämmöstä Penguins-laumaa. Mutta joo, nuorta pelaajaa etsitään. Nuorta staraa. Meidän joukkojen viime vuosina niin ei ole ollut maalintekijöitä. Meillä ei ole kukaan pelaaja tämän franchise-modin aikana. Crosby on tainnut olla ainoa, joka on saanut yli piste per peli. Ja Joni! Olisikohan Tammenpää vapaana? Joni, kiitos paljon 2,50 €. Mä voin katsoa, onko Tammenpää, mikä siellä Tammenpää tilanne on. Tässä on siis mun Viapro-pelaaja luotu tähän franchiseen. Tää on Sanheimo vieläkin. Tää on vähän ikävä tilanne, koska meillä olisi niin paljon palkkakattoa, meillä olisi aika paljon tommosia nuoria pelaajia, jota mä periaatteessa haluaisin laittaa pakettiin ja sainaa johonkin yhteen isoon kalaan, mutta se ei tällä hetkellä ole oikein mahdollista. Toronto olisi tavarissa saatavilla, mutta edelleen tommosia vanhoja. Villander. Tää on itse asiassa aika hyvä. Pingviineille voitto tällä kertaa? Jep, terottaja. Ja pitää lähteä nyt siitä, että pingviinit pääsee ainakin pudotuspeleihin. Me ei ole päästä pudotuspeleihin vielä, mutta hei, tää Villanderhan on hyvä täällä Vancouverissa saatavilla. 82 overall, 23-vuotias nimittäin. Ei missään nimessä huono. Ei ollenkaan huono, hei. Niin, mutta silloin, joo, se on itse asiassa RFA tällä hetkellä, että se tarvii sopimuksen. Ei ihme, että Vancouver haluu.
Yritettiin sound effectin, mä en löydä mitään sopivaa tähän Mitch Marner fighdettavissa pelaajissa. Ei oo mitään asiaa mun joukkueeseen, ei niinku yhtään mitään. Ei oo tulossa tänne. Capsi hallitseva Stanley Cup-mestari. Siellähän on melkein kaikki saatavilla, okei. Mielenkiintoista. Mutta mä ennen liveä nyt niinku vähän skauttaillut ja tosiaan meillä on paljon palkkakattoa, koska tuolla vaihdettavissa vapaispelaajissa ei ole nyt yhtään ketään, niin meidän on pakko nyt ruveta tradeen kautta saamaan semmosia staroja. Tää on toinen vuosi peräkkäin, kun meillä on ihan sikana rahaa palkkakatossa kesälle ja ei ole ketään saatavilla. Se on tässä pelissä noi tietokone GM osaa kiinnittää niiden parhaat pelaajat vähän paremmin, joka on realistista, mutta se tekee vähän vaikeimman tästä niin kuin pelaaja GM suhteen, mutta ei se mitään. Mutta mä skauttailin, kato. Matthew Knies, 89 overall, 25-vuotias. Tää sopisi tähän meidän juttuun todella loistavasti. Tehnyt yli piste per peli Torontossa, ja mä luulen, että Torontokin tarvisi jotain pientä herättelyä, koska Toronto ei ole voittanut. Niin, se on realistista, niin kuin, ei voita pelissä IRL:ssä valitettavasti. Mutta Knies mua kiinnostaisi tosi kovasti. Sopisi tähän meidän runkoon loistavasti. Ja yksi asia, mikä mä katsoin kanssa ennen striimiä, Matthews saina 17 miljoonan sopimuksen 7 vuotta tossa kesällä. Mehän tiedettiin, että se tulee olla free agentti. Mä yritin saada paljon rahaa siihen, mutta joo, ei saatu Matthewsia. Toronto kiinnitti se isolla Kaprizov-summalla, voisi sanoa. Mutta joo, Knies, ehdottomasti semmoinen pelaaja, jota mä haluaisin lähteä rakentaa, jonka mä haluaisin tähän jengiin. Vähän, kattokaa nyt mun hyökkäystä. Ei oikein Aho, Jarvis, Eklundi. Stara puuttuu. Jos mä saisin ykköskenttää Aho, Jarvis, Knies, niin sit meillä on jo jonkun näköinen suunta tässä. McRoarty muuten putosi 89-85 viime kauden jälkeen. Eli meidän huono viime kaus niin pilasi tänään ja potentiaalin periaatteessa. Toivottavasti se voi hyppää vielä takaisin. Mutta kysymys kuuluu, ketä me voidaan Kniesista antaa? Tää Fehervari on semmonen, mitä mä mietin, koska jos katsoo meidän pakkeja, niin mulla on siis täällä on Oven Pickeringi, Sadurovi, Scheifferi, Snyderi. Scheiffer ja Snyder tulee olla tässä jengissä pitkään. 26-vuotias ja 20-vuotias. Nämä on semmosia nuoria äijä, ketä mä haluan pitää tässä joukkueessa. Mutta tää Fehervari on vähän tämmönen väliinputoaja. Mä otin sen puolustuksen, mä halusin puolustavan pakin kesken viime kauden, niin sen takia mä treidasin tähän. Heitin Carssonin Capsia, Capsi voitti Stanley Cupin, mutta Fehervari ei kuitenkaan meillä ihan lähtenyt. Marner-jengi, hei, chatti nyt. Chatti haluu Mitch Marnerin. Oh my god. Aika hirveä jengi. Me ollaan tämmönen välijoukkue. Tää joukkue tarvii identiteettiä, niin kuin titlestä lukee. Chatti haluu Mitch Marnerin. Tää on aivan uskomatonta. No mä heitän teille nopean äänestyksen. Voitte laittaa. No mä kysyn. Marner Penssi. Mut vaikka tää olisi 90% jees, niin en varmasti ota sitä. Joo vai ei? Mitch Marner, oh my god. Nyt meni paketti ihan sekaisin. Mutta jos katsotaan Fehervari Knies, niin vaihtoarvo yllättävän jopa lähellä toisiaan. Siis Fehervarilla on yllättävän hyvä vaihtoarvo. Kyllä me ei jotain päälle tähän pitää antaa, mutta tässä olisi semmoinen hyvä paikka rakentaa. Ja itse asiassa 2 meidän viime drafti on mennyt ihan ok, koska. Missäs meidän potentiaaliset pelaajat on? Meillä on nimittäin Henrik Ahonen aika hyvällä vaihtoarvolla. Tämä oli meidän viime vuoden ykköskierroksen varaus. 271. Nyt mennään siis 28. 15 pikki ollut aika hyvin kehittyy. Ja tältä vuodelta, hei, 3. kierroksen varaus. Mihalikki. Aika monen stiili. Eliittipotentiaali kanssa. Ja Toronto haluaa nämä molemmat. Niin tosiaan, ennen kuin mä aloitin tämän liven, mä mietin jo tradea Torontoa. Että voisiko ne hyväksyä tämmöisen? Mä annan mun molemmat eliittipotentiaalin junnut, koska meillä on tosi paljon näitä junnuja jo muutenkin. Eklundia, Scheiferia, sit Jarvist, tiedätkö, ne on semmosia 2-5 McRoartia. Tai jengi rupeaa voittaa ihan kohta, niin ei näitä junnuja. Jos me saadaan Kniesen nyt, niin se olisi se arvosta. Eli Ahonen, Mihalik, Fehervari, Matthew Knies. Mun mielestä toi olisi aika hyvä. Miksi 70% haluu Mitch Marnerin Penguinsiin?
Ei tää on nyt niin vakavaa. Tää on vaan jääkiekkoa. Ei tule tapahtua. Okei, mutta mä kokeilen. Hei, Fehervari, Ahonen, Mihalik, Matthew Knight. Jos katsotaan vaihtoarvoa, niin se on itse asiassa aika reilusti jopa. Mä otan yhden prospektin vähemmän. Voisiko tää mennä suoraan läpi? Mä en usko, koska vaihto ylätty. Joo, koska noitten pelaajien vaihtoarvot, jotka ei ole vaihdettavien pelaajien listalla, on todella isot. Mutta jos mä odotan Ahonen 2, Fehervari, Knight, ei se mene. Mä luulen, että mun pitää antaa molemmat Mihalik ja Ahonen, Fehervari. Mutta se tulee olemaan sen arvosta. Me tarvitaan semmonen liiduhyökkäjä, mutta tääkään ei mene läpi. Okei, no nyt meillä on sitten ongelma. Jos tääkään trade ei mene läpi, niin miten me saadaan toi Knight tuolta? Okei, pystyykö mä antaa tähän enempää vielä? Ahonen, Mihalik, Fehervari. Mä en pysty nyt mä en halua pilaa kuitenkaan tämän jengin tulevaisuutta. Mutta me tarvitaan joku ykköshevonen. Mä heitän 2 päälle. Mun ykköstä mä en anna, mutta 2 mä voin antaa. Mutta tääkin on hylätty. Vielä joku viimeinen 4 käydään haistelemassa. Joo, jos toi ei mene Torontolle läpi, niin sit mä en voi ottaa sitä. Joku raja pitää olla näissä vaihdoissa, että mä en niinku koko taloa maksa. Mutta Capsis oli mielenkiintoisia kanssa. Katsotaan sitä Capsi seuraavana. Tää on paljon vaikeampi tää franchise-malli tänä vuonna, koska pitää just draftin kautta, perhana. Draftin kautta, vaihtojen kautta enemmän rakentaa, eikä tämän free agency. Kukaan pelaaja on free agent? Sandin, tää menee kyllä ihan samaan Fehervarin kanssa, mutta tää olisi vähän semmonen kiekollisempi. Jos mä haluaisin semmosen luistelevamman joukkueen, niin Sandin voisi olla ihan vaan niinku, tiedätkö, Sandin Fehervari. Niin mä olisin aika tyytyväinen tohon tradeen. Haluisiko ne Fehervarin takas? Sehän just oli siellä. Ehkä, en mä usko, että ne haluaa sen, mutta kokeillaan. Fehervari, Sandini, meneekö läpi? Vaihtoarvo on suht tasa, vähän enemmän meille päin. Noniin, no se menee läpi. Yes, ja mitä siinä luki jotain Caps-fanit? Caps-fanit suuttuisi, jos en hyväksy tätä näin. On jo liikaa. Joo, oli. Mä annoin ihan liikaa. Tää on muuten huono tässä, ja syy miksi mä laittan chatin nyt ruudulle. Koska jos mä haluan tämän laadun 2 kooks, mikä se nyt on, niin toi chatti tulee jonkun minuutin mulle myöhässä. Niin mä en pysty ihan instana reagoimaan kaikkeen. Mut joo, otetaan toi Marner baseball pois. Sitten haluaisitte ihan tosissaan Marnerin tänne. Aika uskomaton kyllä. Mä en lähde tohon Marner-juttuun, mutta Sandy Fehervari, niin toi oli tommonen identiteetti. Saatiin tommonen luisteleva pelaaja tommoseen puolustavan pakkiin. Ja hei, hallitseva Stanley Cup voittaja, Sandin. Ja jengi haluaa nähdä Tammenpäätä, niin kato. Franchise suuri, Daalinin kanssa samois. Oh my god. Aika hyvä vaihtoarvo. Viime kaudella 53 pistettä, hei 116 rangaistusminuuttia. Siis vaihtoarvohan on ihan uskomaton, mä en tiedä saisinko. Sandi Pellikka. Kyllä mä haluaisin Tammenpää, mutta se ei taida olla ihan mahdollista. Mä otan Sandi Pellikan tohon noin. Katon, jos saisi. Meillä on kyllä pakit ihan ok, mutta esimerkiksi joku Sadorovi. Tää on just tämmönen vanha äijä. Nyt otetaan se Leonardo DiCaprio mode niinku päälle. Jos sä et ole yli 30, niin sulla ei ole mitään asiaa mun joukkueeseen. Sadurov, Sandin Pellikkaa. Eli parempi pakki tällä hetkellä Sadurovi. Sopii niinku contender-jengiin hyvin. Tommonen aika puolustava kiekollinen pakki, vaikka Tammenpään viereen sinne aiheuttaa tuhoa. Me saatais nuori Sandin Pellikka, joka tulee muuten olemaan 2023 IRL NHL Draftin paras pelaaja. Mä rakastan tätä äijää aina kun mä näen, kun se pelaa. Se ei vielä ole päässyt NRin pelaa IRLs, mutta niinku, muistakaa tää nimi. Se on mun niinku mun tämmönen iso heppa ollut aina. 93 nopeus. On luisteleva pelaaja. Tarvitaan näitä. Sandi Pelkkä Sadurovi 1-1. Meneekö läpi? Menee itse asiassa. Ei itse asiassa hyväksy, mutta noi vaihtoarvot on aika tasoissa. Selkeästi Buffalokin arvostaa Sandin Pellikkaa. Mä annan tähän joku 2-4, niin luulis menevän läpi. Mulla on aika paljon näitä jämäpikkejä. Mut me nähtiin. Viime vuonna me saatiin 3. kerroksen varauksellakin eliitti, että ei näitä nyt ihan noin vaan viitti heittää. We want pulju. Jengi haluaa pulju, jengi. Oh my god. Joo, mä voin antaa 3 ja 2. Jos mä annan 2 kolmosta, ei sekään mene läpi. Joo. Mun pitää antaa toi 2. Ne ei jostain halua mun 2. Eli Buffalo haluaa selkeästi kilpailla. Ne ei halua noista
Noniin, no se menee läpi. 3, 2 ja Sadorov, Sandin pellikkaa. Ehkä vähän kallis hinta, mutta tommonen kiekollinen pakki 93 nopeudella. Sopii tähän uuteen, uudistuneeseen Pence-brändiin hyvin. Mennään tällä. Me vieläkin tarvittaisiin niitä staroja. Ehkä niin kun, mulla on 50 miljoonaa palkkakatossa. Tää Keller ei syty tämmöinen mitenkään. Hischer oli viime vuonna meidän joukkueessa, en oikein tykkää. Kellerin palkkapyyntö on vielä 15 milliä, mutta ehkä nyt oikeesti. Kellerhan on tämmönen, tiiäksä, tehnyt viime kaudella yli piste per peli. En mä tiedä, onko pitkällä aikavälillä Kelleristä kauheasti hyvä tähän jengiin, mutta mulla on 50 miljoonaa palkkakattoa ja mun on pakko käyttää se johonkin. Joten mä lähden tähän Clayton Keller tarjouskilpailuun. Mutta mä teen tämmösen jutun, että mä otan lausekkeen veke ja tarjon sille tyyli ihan maksimit, mitä mä pystyn tarjota. Niin voidaan katsoa, jos me saatais Keller semmoselle vuoden niin kuin vuokrasopparille Pittsburghiin. Jos sitä niin kuin oikeasti se raha kiinnostaa, niin tää on semmoinen tarjous, mikä me voidaan heittää. Mä en mitään pitkää diiliä voi tehdä, koska mulla on ne kaikki nuoretkin pelaajat tulossa sinne free agencyin. Mä annan Kellerille oikeasti 1 vuosi 23 miljoonaa. Tää näyttää nyt tosi villiltä, mutta mä lähden testaamaan. Ja all right, hei. Katsotaan, hyväksyykö Keller? Mä yritän miettiä, oliko tässä nyt mitään muita juttuja. Mä voin vielä nopeasti, ennen kuin simuloidaan, niin näyttää. Siis Eklundi, free agent ensi vuonna, Snyderi, Sandini, Scheifferi, Pickering. Täällä on jonkun verran Ufia, Ungersorm, mutta Anhorrosters ensi kaudella, Brasso. Et jonkun verran tarvitaan palkkakattoa ensi kaudelle. Katsotaan, mitä luulette? Hyväksyykö Keller 23 miljoonaa sopivuksi? Aika sairasta. Katsotaan. Ja Keller ei edes hyväksy 23 miljoonaa sopimustarjousta. Oh my god. 1 kuukausi maksaa 500 €. Peacock, thank you so much for the 2-month subscription. Thank you so much. Wallstead. Joo hei, Wallstead, se on siellä. Siis ei huolta. Mutta se on RFA. Se on meille solmittu RFAksi. Eli ei hätä. Siis sen arvo tulee koko aika alaspäin, ja jos joku tarjoaa siitä, niin me voidaan sitten matchaa siihen. Meillä on oikeus siihen. Se ei ole, Wallstead ei ole häviämässä mihinkään, ei mitään hätää. Meidän veskatilanne on muutenkin ihan hyvä. Meillä on Lankinen 2 ja sitten meillä on se Blomqvist, mikä onkaan. Hei, tää oli meidän, ei ollutkaan, kun tää oli siis tää oli Vancouverin. Niin tää oli se äijä, jota mä halusin katsoa, joo. Siis tällä hetkellä free agent Willander, jos me katsotaan parhaita pelaajia niin kuin saatavilla, niin tää nyt on itse asiassa jo paras mahdollinen. Me tarvitaan kyllä tähän kyllä se on semmonen juttu, että mä varmaan yritän hommaa tän oikeudet. Se vielä haluu pelaa täällä 23-vuotias, saadaan just sitä lisää kiekollista nuoruutta tonne pakistoon. Ja jotenkin musta tuntuu, että tätä jengiä pitäisi pystyä yrittää parantaa. Barkovia ei saa. Barkovia valitettavasti saa. Mutta jos te haluatte semmonen stara, me tarvitaan stara tähän joukkueeseen. Voitte heittää chattiin ideoita. Ketkä olisi semmosia staroja? Ketä te haluaisitte nähdä? Ketä mä voisin saada? Ei, Barkovi, te näette kuinka vaikea saada Knaissi. Me ei saatu Knaissia tuolla älyttömällä tarjouksella, mitä me heitettiin sillä, niin ketä me oikeastaan niin kuin voidaankaan saada. Vaikeaksi on mennyt. Mutta ei mitään, tämän takia on GM-takki päällä. Pitää tehdä niitä moveja. Ei auta. Ei auta kitistä, vaan suorittaa. Nyt mä katson Vancouverista, niillä on selkeästi ongelmia saada tätä Willanderia, niin mä voisin käydä varastaa, että top 4 suuri potentiaali ja nuori raitin pakki. Mä en tiedä, sopiiko tää nyt ihan tähän samaan Kakku tämmönen. Oh my god. Iso seteli! Big Sedel! Moro, mitä kuuluu? Hyvä kuuluu, Peacock. Thank you so much for 30 Australian dollars. Thank you so much. I'm trying to rebuild the pens. Mietitään nyt. Mulla on niinku pakisto ensi kaudelle. Snyder, Scheifer, Sandin, Pickering, Sandin pellikkä. Ja olisiko se Olesiaksi sitten? Kyllä tänne kyllä toi mahtuu tänne toi. Unohdin sen nimen jo. Willander. Katsotaan, mihin me saatais toi Willanderi heitettyä. Oisko meillä jotain? Me voitais melkein suoraan toi Willander heittää. Oisko siinä järkeä heittää jompikumpi niistä hyökkäjäprospekteista, ketä mä äsken näytin tähän Willanderiin?
Esimerkiksi tää Mihalikki. 19-vuotias 61 overall eliittipotentiaali. Mä annan kyllä eliitin top 4, että nyt mä annan kyllä liikaa, että pitää varoa nyt, että ei mene ihan överiksi, mutta jos sitten Cooveri antais mulle vielä jonkun varausvuoron, antaisiko ne kakkosen? Kakkonen ja Villander Mihalikki. Eikö tää aika hyvä? Mä yritän vielä heittää tonne jonkun 7. Tää parantaa Pakistan nimittäin saman tien. Joo, meneekö läpi? Hylätty. Okei, mä otan 7 pois. No se on hyväksytty. Okei, yes. Eli Mikalik eliittipotentiaalin prospekti. Tohon. Mikä se äijän nimi oli? Tuplaveella alkava, joka tarvii sopimuksen. Just näin. Mitä jengi on heitellyt tän chattiin? Marner. Kun mulla on tiedätkö niin paha se Marner. Ja hei, nyt muuten, jos katsotte jälkikäteen, kun chat ei ole ruudulla, niin te näette sen nytten. Siitä videon vierestä on, että näytä chatti uusinta. Niin siitä voitte lukea chattia sitten, jos te haluatte nähdä, mitä chatissa sanotaan. Ja hei, sanokaa tosiaan sitten, haluatteko te sen chatin ruudulle jatkossa, vai tykkäättekö te näin? Rahantuloa ei voi estää! Oi! Nikke Osteen 2 sentteriksi. Niko Sandström, kiitos paljon 27 kryynystä. Iso kiitos. Mikke Osteen 2 sentteriksi. Mistä me semmonen löydetään? Mihin me käytetään meidän 50 miljoonaa palkkakattoa? Toi on kyllä ihan uskomatonta. Siis meillä on ihan sikana palkkaa ja ei mihinkään, mihin me voidaan käyttää sitä. Villander, me saadaan muuten Villander ihan loistavalle sopparille. 5 vuotta, 5,5 milliä. Top 4 suuri potentiaali pakki. Se voi nousta sinne johonkin 90, jos se pelaa hyviä kausia. Jos se olisi joku muu kuin Marneri siellä, niin joku muu. Mutta hei, nyt on semmonen juttu, että tässä ei nyt oikein mitään tehtävää tällä hetkellä. Et mä luulen, että mä simuloin nyt tän kesän loppuun. Katsotaan, miltä meidän jengi näyttää paperilla ennen kauden alkuun. Mä haluan nähdä sen. Ja sit katsotaan seuraavat muuvit sen jälkeen. Mä mietin, pitäisikö mun jotain täytehyökkäjiä ottaa täältä. Täällä olisi tää Maselli ufana. Se itse asiassa pelaskin meillä hetken. Miten se itse asiassa pelasi? Se pelasi 2 kautta, 34 pistet ja 15 pistet. Ja miinusta satelee. Joo, Maselli ei ollut hyvä tähän näin. Se on kyllä ainoa tämmöisistä nuoremmista niinku pelaajista. Edelleen me halutaan nuorta äijää sisään. Pinto, Nikishkin, Jokiharju. Meillä on nyt pakkeja nyt, me ei tarvita pakkeja. Pakista meillä on nyt itse asiassa yllättävän hyvä. Ja Veskari. Ja tosiaan me pitää sainaa se Wallstedio vielä kanssa. Anton Lundell. Celebrini. Joo, katsotaan kesän jälkeen. Se voi olla, että sinne vaihdettaviin pelaajiin tulee jotain uusia jäjiä saataviksi kanssa. Noin. Ja sitten, mä katson vielä noi mun valmentajat. Mä en oo kattonut mun valmentajia, että tarviiks mun palkkaa nyt tähän kohtaan ketään. Rick Tucci tulisi saataville. Interesting. Tuolla, valmentajahenkilökunta. Näin, meillä on tää Brunette. Edelleen oliko viime kaudella hommattu pelaaja? 49% joukkojen sopivuus. Joukkojen sopivuus on pudonnut Brunetella. 49% ei ole kyllä paha, ei ole kyllä paljon. En tiedä, sopiiko Brunette tähän meidän uuteen, moderni, luistelevaan nuoreen brändiin. Lenni ja Hämeenaho on saanut tarjouksen Calgary Flamesilta. Joo, vastataan tähän. Tää on siis se samanlainen, mikä ilmoitus tulee Wallsteadista sitten, jos joku tarjoaa sit jotain. Oliver Kapanen vastata ehdottomasti. Mä luulen, että Kapanen, Hämeenaho, me tulee olemaan ihan nuori jengi tällä kaudella. Nuori jengi tähän asti. Vastataan tähän. Ei voida antaa Blomqvistin kävellä. Macaulin Celebrini irtoo helposti San Joseesta. MP, kiitos paljon 2 eurosta. Ai Celebrini irtois. Käydään tsiigaa. Noniin, mutta jengillä... Mä yritän pitää nyt tämän nuoren luistelevan suunnan. Tää on tää uudistunut Penguins. Joo, Wasted on ihan vapaa pelaaja. Nyt voidaan katsoa, me ollaan kesään menty aika pitkälle, elokuussa ollaan, Wasted puree kynsiä siellä, että onko se Tammenpää tulosikin juttelee. Nyt mä tuun. Mä oon pelannut hardballia Wastedin kanssa. Mulla on ne pelaajaoikeudet, niin mä voin vähän tehdäkin niin. Joo, kato, nyt se pyytää vain 6 milliä. Mitä jos mä laitan vuosia ylöspäin? Niin tätä, kato. Mä laitan vuosia ylöspäin, niin pyyntö nousee ihan maksimiin. Ehkä mä annan ton Wallsteadin. Mennään vuosi kerrallaan Wallsteadin kanssa. Mä en ole vielä ihan vakuuttunut siitä, että onko tää Wallstead meidän tulevaisuuden veskari. Siis on huippupotentiaali 88 joo, mutta se ei ole pelannut nimittäin kauhean hyvin tossa ykkösveskarin tontilla.
Viime kaudella 90,5 torjuntaprosenttia, sitä ennen 91,3. Ja toi viime kausi oli se ensimmäinen starterina. Enemmän häviöitä kuin voittoja. Pitäisi olla yli 60 coachia. Pitääkö antaa coachille mono chatti? Andrew Brunettelle mono. Yes or no? Onko semmonen juttu? Mä simuloin seuraavaan kauteen. Katsotaan mitä tapahtuu. Wallstead on hyväksynyt saman tien. Noniin, sille kelpas vaan toi vuoden jatko. Mitä Wallstead on hermostunut uudesta joukkueesta? Ei tappeli uusi joukkue Wallsteadille. Pate Aho Pulju. Oho. Joo, kyllä ei huolta chatti. Movit ei oo vielä paketissa. Okei, katsotaan. Eli meidän joukkue on paperilla nyt paljon huonompi, mitä se on ollut, mutta tää on nuorempi. Tässä on joku selkeä identiteetti nyt. Ei ole semmosia vanhuksia, jotain Raja Nourailia tai kolmoskertaista. Nyt on niinku selkeä identiteetti. Ja sitten Sebastian Aho Jarviksen johdolla tuo vähän Karolainen chemistry tohon. Ja Burakovski kanssa. Nyt tarvitaan kyllä nuorille pelaajille. Unger Sörm noussut 83. Se rooli on vaan reservihyökkääjä, mutta mä voisin antaa melkein Unger Sörmille paikan tosta ykkösessä. Olisiko tossa mitään logiikkaa? Sitten McRoarty, Eklundi. Ei huono kakkonen. Mä tykkään McRoartysta keskellä, koska vaikka se pystyy pelaamaan keskellä, toi 67 aloitukset ei vakuuta. Se on potkut. Mitä nyt chatti? Vaihdetaan klubitakki, tuu se tonne koutsaamaan tänne, luo se bumi tonne kiekkoon. Mä tulen sinne jakaa noita viisauksia sinne Ylen lämpimään offiisiin sinne Tampereelle. Joo, mä katon, tosiaan, tästä jengistä puuttuu semmonen ykkösen tykki, oikeesti. Puuttuu ehkä vähän muutakin, mutta varsinkin se ykkösen tykki. Mutta puolustus. Mä tykkään meidän puolustuksesta. Olesiaksi nyt on ihan turha täällä. Se vetää sitä palkkakattoa. Meidän pitää päästä muuten palkkakaton yli vielä ennen kauden alkuun tai muutenkään huonosti. Mut hei, Snyder, Scheiffer, Sandin Villander, Pickering, Sandin Pellikka. Siis pakiston keski-ikä, Snyder 26, Sandin 28, kaikki muut alle 23. Nice. Tässä on tää tulevaisuus. Nyt on vaan niinku idea se, että kehitetään näitä mahdollisimman hyvin. Olisiko Snyderi enemmän tommonen kakkosen äijä ja Villander tähän ykköseen? Saadaan Tom Villander kehittymään. Ja Sandin. Mä haluaisin Sandin Pellikkakin peluttaa vähän ylempänä, mutta ehkä mä vaan laitan se tuon kolmospariin ja YVlle. Mut plus kemioit me ei saada. Oisko se coachin vaihto? Mä luulen, että Brunette on vähän liian vanha-aikainen coachi tähän näin. Demidov. Lambert. Lundell. Hyviä ideoita chatti. Celebriini. Joo, lähdetään kalastella. Kyllä me ei joku. Se Knaissi piti olla mun iso kala, mutta se ei lähtenytkään niin helposti kuin mä ajattelin. Mä ajattelin, että mulla on selkeästi tarpeeksi hyvä tarjous Torontolle, mutta ei näköjään ollut. Toronto ei halua luopua Knaissista. Ne luottaa, että sillä mennään vielä. Mutta hei, coachit, katsotaan valmentajat. Heti tää coachi menee. Coach, nyt on tullut aika. Vai mitä? Jos sä saat potkut. Ei. Siis jos joukkueen kemia on 52 pinnaa, jengi ei tykkää susta. On aika lähteä. Rahantuloa ei voi estää! Sion suksiboksin, jos tolla pääset playereihin. Syön suksiboksin. Syöt suksiboksin. Mitäs se on mahdollista? Kiitos paljon 2 eurosta ollut. Suksiboksi. Hei, ei hätää. Movit ei ole vielä tehty. Tää on kyllä tällä hetkellä paperilla huonoin joukkue, mikä meillä on ollut. Onks mä tehnyt tämän bench rebuildin ihan väärin? Kun musta tuntuu, että se nyt vasta lähtee se kunnon rebuildi. Mut nyt meillä on ainakin joku suunta, mihin tää jengi on menossa. Okei, Sitten me tarvitaan se coach. Katsotaan sieltä. Palkkaa henkilökunta. Missä olisi hyvä coach? Rick Tocchet. Tocchet 51 pinnaa. Glutsan. Mistä on coachannut? Ei kuulosta yhtään tutulta äijältä. 50 pinnaa. Miksi tässä on joukkueen sopimus 63 pinnaa, mutta sit kun Brunette pelasi meillä, niin se ei ollut. Ei Mike Sullivan, takas Pittsburghiin, voitti Penguinsis 2 Stanley Cupia. Rodrigo Davison. Ei oo kyllä mitään sopivia, ei oo kauhean hyviä coacheja nyt tässä näin. Ehkä mä vähän ylireagoin ton coachin kanssa. No, katsotaan. Mä haluun hyökkäävän pelitava. No vitsi, Andrew Brunetella oli hyökkäävä pelitapa. Yleispelaaja, onko se Glutsan sitten?
50 pinnaa. Ei, tää on ihan farssi nyt. Mennäänkö meillä vaan coachia? Junnut kattoo. Mike Sullivan. Joo, mä teen nyt tietoisen päätöksen. Mä otan nyt coachin kokonaan pois. Tää ei jotenkin, tuolla ei ollut ketään semmoista sopivaa. Mä venaan, jos joku antaisi kesken kauden coachille monoa, niin mä voisin sit iskeä kiinni sinne. Katon nyt Svobal, vaikka se on B-, niin sen joukkojen sopivuus on paljon parempi kuin noilla coachilla, ketä oli saatavilla. Ja hei, meillä on kyllä villikortti täällä AHL:ssäkin. Kattokaa nyt. Sigomans, nostetaaks Sigomanis? Coachi. Vanha coachi, nostetaaks? Nostetaan coachia ylöspäin. Sä saat coachi, sä oot nyt NHL-apuvalmentaja. Just näin, tästä Lundinista tulee AHL-päävalmentaja. Ei AHL tarvi muuta. Noni, sitten ehdotetaan. Tai joo, sieltä vaihtavia pelaajia. Katsotaan, onko tänne nyt tullut ketään iso kiho. Niinku vihdoinkin. Miltä näyttää? Luukkonen. Vigar. Me ei tarvita pakkeja, mä tykkään pakistasta. Tarvitaan hyökkääjä. Me tarvitaan yksi semmonen starba hyökkääjä. Meillä on assetteja yhteen semmoisen staraan, mä tiedän sen. Teillä on chateista tullut monta hyvää. Mä katon noin läpi kohta. Mä katon eka, että onko tänne tullut ketään semmoista selkeää vaihdettavia pelaajia. On niin paljon helpompi saada ne pelaajat, jos ne on vaihdettavissa pelaajia. San Jose, Toffoli, Larsson, Montour. Ei näy. Tavares. Välimäki. Pettersson. Mitch Marnerin overall on putonnut jo 86. Siis Marnerin saisi tosi helposti täältä Vegasista. Mä oon just päässyt mun elämässä eroon Mitch Marnerista. Mä tarvin kakkosen sentteri. Se on totta. Sentteri olisi kyllä kova haku tähän. Ja Ahokin voi periaatteessa pelaa kakkosen sentteriin. Lundeli on moni puhunut. Katsotaan. Anton Lundell. Ota Marner. Vitsi te ootte kyllä. Hei, Lundell olisi saatavilla pienellä diilillä 26-vuotias. Top 6 hyökkääjäpotentiaali. Se ei varmaan nouse tosta, mutta ei nyt tasaisesti 60 pistettä. Olisi semmonen tasainen. Käydään hakemaan. Mä luulen, että Lundeliin me voitais kyllä saada toi noin. McRoarty. Mä en oo sitä kyllä valmis vaihtamaan. Ahonen. Mä luulen, että Henrik Ahonen mä pidän tän tässä joukkueessa. Tää näyttää siltä, jo nyt 72, tää näyttää siltä, että kehittyy kovaa tahtia. Kato, Ruotsista tehnyt 18 pistettä. Käy kova teho. Tosta noin. Kyllä joku hyökkääjä tohon pitäisi antaa tilalle. Tää on just vähän paha, että kenää. Mä haluan vieläkin pitää mun ykköset. Mun pitää jossain vaiheessa rupea treidaamaan niitä ykkösiä. Tää ei oo vielä se aika. Hämeenahon periaatteessa vois antaa. Tää Lundell on vähän, että mä en halua niinku antaa mitään semmoista kauhean hyvää pelaajaa siitä, mutta ei se nyt ihan ilmaiseksi tuukkaa, että joku Burakovski voisi olla, jos Burakovski ihan yksi yhteen. Burakovski on kyllä sniperi, mutta tää on vähän vanhempi. Teki kuitenkin viime kaudella 38 pistettä 51 peliin. Kyllä mä nyt syön mun ego ja Mitch. Se saattaa olla niin, että Mitch Marner saapuu Pittsburghiin. Ei voi mitään. Näin se on. Hei, Pete Barkov. Mitä on tapahtunut Pete Barkoville? Onko se potentiaali jopa pudonnut? Petri Barkov. Ei saakeli. Okei, hei, Unger Sörym. Mä kyllä vähän kiinnosti, miten tää äijä voisi pelaa. Top 6 hyökkääjä potentiaali. Aho olisi tehnyt hyviä tehoja. Mutta jos mä saan ton Lundeli tuon kakkosen keskelle, niin onhan se ehdottomasti sen arvosta. Eli, koska jotain mun pitää siitä antaa. Jos mä annan Unger Sörymi, Lundeli ja sit mä otan tästä mä otan vaikka kolmosen. Annan kolmosen kylkeen Lundelista. Se ei mene läpi. Mä heitän vielä jonkun vitosen tonne. 3, 5. Näin. Sekin on hylätty. Mä heitän vielä jonkun 7. Saadaan Anton Lundell. Siis nyt mä rupesin kyllä kiinnostaa. Lundell, toi Aho, se keskuskaista on kyllä aika kiva. Se on aika kiva.
Kiinnostaisiko näitä mun kakkoskierroksen varaukset? Ei niitä kyllä kiinnosta. Mä annan vaikka 3-1-2, mä heitän tuota aika kaukaa. Ei se kyllä. Nyt on ehkä vähän tämmöstä. Vähän hakemista. Ne halus oven pikkeringi. Ei mä tykkää mun liikkuvasta pakista, mä en oo vaihtamassa sitä. Saatte vaikka Brazoon tohon päälle. Ei nyt lähtee ihan. Joo, en mä tee. Palataan tähän Lundeliin. Se Celebrini oli toinen, ketä mä halusin katsoa. Ja ei ole mikään katastrofi pitää tuota Ungersörmiikaan. Ja kun ei se Lundelkaan oikein kehity tästä 86. Mä luulen itse asiassa, että Ungersörmistä voi tulla loppujen lopuksi parempi. Michael Misa 84 junnu. Vitsi, tääkin olisi kova kaveri. 21-vuotias. Tehnyt AHL:ssa 48 pistettä viime kaudella. Ei missään nimessä huono. Celebrini. Ai että, siis näillä on 2 kärkisentteriä, periaatteessa 3, jos ne peluttaa Eklundia keskellä. Eklund, Smitti, Celebrini. Hei, saisinko mä Eklundit yhteen? William Eklundi. Siis ihan käsittämätön diili. Mutta mä luulen, että tämän diilin takia niin 15 miljoonaa per vuosi. Mutta tämän diilin takia San Jose ei voisi olla valmis luopumaan Eklundista helpommin kuin vaikka Celebrinistä. Kun se vaihtoarvokin on melkein puolet Eklundilla noista. Mä tiedän, että toi on tosi iso toi palkkahitti, 15 milliä. Mutta mulla on palkkakattoa tällä hetkellä siis ihan sikana. Siis ihan sairaasti. Ja mä saisin tän Ahosen, siis ihan oikeasti. Ahonen tohon noin. Eklundi. Mä saan rakennettua hyvän diilin. Kukas tää Campbell on? Top 6 potentiaalinen 18-vuotias. Ei ehkä sovi meidän aikajanaan. Tää oli meidän ykköskierroksen varaus itse asiassa viime vuonna. Aika huono potentiaali itse asiassa. Tää on vähän näin. Jengi aina sanoo mulle, että miksi sä vaihot ykkösen menee? Että Pelle, mitä sä teet? Paska GM mono. Niin siis ykköskierroksen varauksella top 6 hyökkääjä, jolla on aika pieni potentiaali loppujen lopuksi. Eli tässä mun 2 viime vuoden ykköskierroksen varausta. Periaatteessa toi Eklundia. Mun tämän vuoden. Mä en ole valmis antaa mun tämän vuoden ykköstä. Kaikki näki mun jengin. Mä en ehkä luota playoff-paikkaa. Mutta se voi tulla. Mutta ei ole 100% luottoa. Niin mä antaisin mun ykkösen. Miltä toi näyttää vaihtoarvossa? Mä annetaan paljon enemmän tällä hetkellä. Mä kokeilen näin, että Macklin Celebrini, kaikkien lempi ääninäyttelijä. Ette löydä parempaa ääninäyttelijää kuin Celebrini. Itse asiassa vaihtoarvo on suht tasoissa. Mä tiedän, että tää ei mene vielä läpi, koska Celebrini on selkeästi isoin assetti tässä ja peli arvostaa kyllä sitä. Mä heitän vielä ton 3 tonne. Ei mene läpi. Campbell Ahonen, mä en ole valmis antaa toista ykköstä. Mä voin antaa teille 2. Mä voin antaa teille 2 vielä tähän näin. 2 Celebrini, hylätty. Mä heitän vielä toisen 2. Kunhan mä joudun antaa toista ykköstä, niin mä voin suostua tähän. Tää on tosi paljon nyt. Henrik Ahonen, mä tiedän, että tästä ajasta tulee ihan hyvä. Campbell, 1, 2, 2. Mutta mä saisin heti Macklin Celebrini. 22-vuotias. Nuori tulisi keskikaistella Sebastian Ahon kanssa. Ne dominoisi monta vuotta kimpassa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Hylätty. Okei, Celebrini on liian vaikea. Mutta täällä oli muitakin. Mä luulen, että mä palaan siihen Eklundiin. Ja mä vähän tykkään ideasta, että mulla on Eklundit kimpassa. Mutta nyt mä saisin varmaan Eklundin halvemmalle. Eli mä otan 2 kakkosta pois. Ja menen ihan suoraan näin. Mä koitan vielä, koska tuo vaihtoarvo oli aika paljon loppujen lopuksi vielä. Niin mä otan 2. Näin. Meneekö läpi? Hylätty. Kyllä mä oon valmis antaa Eklundista 1. Mut ei tämän vuoden 1. Mut jos tää ei mene läpi, niin vaikeat tulee. Noniin. Tämän ehdotuksen pohtiminen ei vienyt kovinkaan kauan. Mielestäni San Jose-fanit ovat kaupan ehdottomia voittajia. No joo, mä annoin top 6 hyökkäjäprospekti 18-vuotiaan ja se Henrikin Ahosen, joka olisi ehkä 4 vuoden päästä ollut semmoinen 8 femma ja sit siitä ei tiedä sit mihin asti se olisi noussut. Ja 1 ensi vuodet Eklundiin. Se on aika paljon, mutta mä sain Eklundit yhteen. Joo, sillä oli ihan kauhea soppari, mutta mun pitää tätä palkkakattoa nyt käyttää johonkin. Alright, ja Eklundilla ei ole lauseketta, eli mä pystyn luopumaan siitä. Ja Mitch Marner olisi, sillä on vielä iso vaihtoarvo. Mutta jos me oikeasti halutaan, Jesper Bratt New Jerseystä, okei, chatti on skautannut, katsotaan. Oliko se saatavilla siis? Ai Bratti. Mut, tiedätkö sä, mut 30V. Se Marner on kyllä vuoden vanhempi, mut
Katsotaan. 25, 63 pistettä viime kaudella, 72, 77. Ihan hyviä tehoja. Vähän mennyt ura alamäkeen Devilsistä. Tää on... Mä luulen, että toi Marnerin arvo on itse asiassa aika sama. Tarvitset sniperin laidalle. No... Niin... Niin, mulla puuttuu sniperit. Se on ihan totta. Oliko Brätti sniperi? Katsotaan. Mä saisin Eklund Brätt-kenttä. Ruotsi-kenttä. Siinä olisi kyllä fiilistä. Sitten mun ei tarvitsisi katsoa tota Mitch Marneria. Sekin olisi ihan kiva. Oliko tää maalintekijä? Sillä on ihan hyvät vedot, mut... Se ei oo tehnyt kaappeja. Ei toi äijä, tää Brätti ei sovi. Ei sovi jengi. Se on ihan totta. Me tarvitaan maalintekijä. Meillä ei ole viime vuosi ollut maalintekijöitä tässä jengissä. Nuori maalintekijä. Mulla ei ole vaan assetteja enää. Mihin mä rupeen vaihtaa jengiä? Laine olisi semmonen halpa optio. Katsotaan Montikka. Montikka, Demidov ihan liian kallis. Hudson liian kallis. Siis Pate Laine. Siis jos mä haluaisin halvaa sniperin, mutta Laine ei sovi yhtään tähän nuori luisteleva jengi. Ei, mä en ota Pate Lainetta. Mä haluan luistelevan joukkueen. Patrick Laine ei kuulu siihen joukkueeseen. Edelleen me tarvittais kyllä se laituri. Mut tuolla Eklundilla päästiin jo paljon eteenpäin. Katsotaan vähän meidän jengiä. Miltä näyttää. Kato, kemiat muuten meni ylöspäin, kun annan coachille mono. Jos vaan nää kentät laittaa oikein. Olisiko Eklundi... Mä haluaisin peluttaa Eklundia ykkösessä, mutta vitsi kun tää Ahonkin rooli on ykkösessä. Mut Sebbe, sä menet tohon kakkoseen nyt. Otetaan Victor Eklund, William Eklundi. Miten ei saa plus kemiaa? Eiks ne oo Broidei? Onks ne oo Broidei keskenään? Chatti voi sanoa. Luulisin, että William Victor Eklund on Broidei. Ehkä. En siis tiedä, nyt oli vaan... Luulin itse näin. Ungersöyryn pudonnut 81. Oho, interesting. Hei tässä kakkoseen. Ei oo huonot kaksi ekaa kenttää missään nimessä. Periaatteessa Jarviksenkin. Mä haluaisin kyllä Ruotsikentä. Eli jos mä heittäisin Aho... Vitsi, kun nää kentät ei mene. Ne on veljeksi, okei. Jes. Otas tohon noin. Mä yritän saada jollain tavalla plussaa. Aho, McRotti, Ungersöyryn. Mulla on 3 ruotsalaista, suomalainen, Jarvis. Jotain tästä jengistä silleen puuttuu. Koivunen. Tosta vois saada suomikentä. Jos mä saisin sen Lundelin tohon. Menisiköhän Lundel Burakovski? Mä tiedän, että Burakovski on sniperi. Mulla ei oikein ole näitä snipereita. Mut tässä on nyt rakentumassa jotain. Koivunen, Hämeenaho, Lundel tohon. Kyllä mä haluaisin lähteä katsomaan, miten tällä jengillä pärjää. Me tarvittais coach. Se on se iso. Chatilla on kyllä paljon ideoita, mä tykkään. Noniin, Ihan koska mua kiinnostaa. Mitä mä saisin tästä Burakovskista, että niinku tietokoneet tarjoaa. Kauppa ei edes löytynyt. Kuka edes haluu Burakovskia? Okei. Jes. Mennään suoraan hakemaan. Koska Lundel, Koivunen, Hämeenaho kenttä, niin se olisi kyllä aika kiva tohon kolmoseen. Tässä tulee vähän Suomi-vebaa taas jengiin, mutta se nyt ei ole ikinä niinku huono asia. Näin. Ja sitten. On kyllä paha. Tiedätkö mitä äijät? Mä jätän nyt treidit tähän, niinku so far. Ja mä lähden simuloimaan kautta. Mä haluun nähdä katsotaan vaan ihan joku 5 peliä, että miten tää jengi pelaa. Ja sitten me tiedetään, me ollaan paljon fiksumpia sen jälkeen vähän, että mitä tää jengi tarvii. Mä luulen, kun vähän vaikea tilanne ehkä tällä hetkellä katsoo ihan täsmälleen, että mitä, ketä tähän jengiin kannattaa hommaa, niin mä teen nyt semmosen jutun. Sitten on suomikenttä ja ruotsikenttä. Niin, tämmönen skandi ja nopea luisteleva nuori skandi-jengi. Aika kiva. Kukas tää Brosso, reservihyökkääjä 25-vuotias työmyyrä. Ei ottanut pelaa NHL ennen. Annetaanko chanssi? Pelannut AHLs. Painanut pitkää duunia AHLs 4 kautta. Piste per peli viime kaudella. No annetaan chanssi. Kyllä se on ansainnut se. Sitten on Brazo. Joo, neloskentää ja tää nyt on tommonen 30-vuotias. Ei kyllä sovi meidän luistelevaa brändiä. Tää pitää saada jossain vaiheessa pois. Oh joo, hei Kapanen sisään. Ehdottomasti. Oliver Kapanen tänne näin. Just näin. Saadaan toi Brazo pois. Noi.
Noniin, toi on loistava. Näin. Saadaan Hämeenaho, Kapanen, Koivunen. Suomi-kenttä tuohon 3. Mä tykkään tästä. Ja mä heitän tämän Burakovskin pois. Mä luulen, että mä saisin... Vai heitänkö? Vitsi, Burakovski saisi 1 +3. Tää on jännä. Mitäs mä laitan Jarviksen 2? Ei, kun tää menee kyllä näinkin. Ehkä mä unohdan tätä Suomi-kenttä-idea. Tai mä laitan Suomi-kentän 4. Näin. Eikö nää ole kaikki 4. rooleja kuitenkin? Joo. Onhan ne. Eli Eklund, Burakovski on +3 jostain syystä. Sitten on Jarvis, Aho, McGrath +1. Joo. Mä testaan ihan läpältä toisinpäin näitä. Mitkä kemiat saa. Tää on niin tyhmää oikeasti. Eli jos mulla on noin päin, Aho 1, niin se on +1. Ja jos mulla on näin päin, niin 2. kenttä saa +3. Noniin. Bura ei ole 4. Jep, ei ole missään nimessä. Sitten laitetaan Villander 1, Snyder Sandin. Mulla on hyvä, mä tykkään mun pakistosta. Siis tosi freshi, moderni pakisto. Peinanen tykkäis. En mä tiedä, tykkäisikö. Eklund, Aho, Jarvis. Itse asiassa aika hyvän näköinen YV. Ja Sandi Pellikka. Coachi tiesi, että mä halusin laittaa Pellikan YVlle. Just näin. Käytetään sitä, sillä on loistava veto ja se on tosi nopea. 94 nopeus. Siis mä luulen, että se tulee tekemään tehoja. Oliver Kapanen coachi haluaa antaa YVlle. No. Lähdetäänkö kokeilemaan Kapasen kanssa? Onko tää puuttuuko täällä ketään YV? Toinen Eklund ei pelaa YVt, hei ollenkaan. Ei kun pelaa, noniin. Kuka tosta puuttuu? Ei taida olla Kapasta parempaa kyllä. Eiku anteeksi, Burakovski ei pelaa. Kyllä Burakovski pitää saada tuohon YVlle. Näin. Ja nyt hei. Nyt mä simuloin semmonen ihan vaan joku 5 peliä. Tää on jännä jengi nyt. Tosi mielenkiintoinen. Missä puustu talk tai voistu text vai Viikon mikä? viimeinen työpäivä. Marsonen, iso kiitos 2 eurosta. Viikon viimeinen työpäivä. Meinaatko mua vai sua? Mulla on vielä töitä. Kiitos paljon 2 eurosta. Kun katsotaan kokoonpanoa paperilla, on joitakin ongelmia selvitettävää, mutta tämä joukko on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Kato! Otetaan tavoite pudotuspeleihin. Onhan se aika jo. Hei, onhan tämän joukkueen aika jo päästä pudotuspeleihin. Ja nyt on ehkä niinku paperilla, ei ole niin isot odotukset kuin ollut viime vuosina. Tää jengi voi yllättää. Tässä on nuoruuden nälkää. Paljon pelaajia, joilla on niinku näytön halui. Mutta ennen kuin aloitetaan runkosarja, niin kauden alussa joukkueiden noudatettavaa palkkakattoa. Joo, ei me kyllä ylitetä palkkakattoa. Mun mielestä me ollaan hyvin siinä tällä hetkellä muuten sisällä. Varmistetaan muuten nyt toi, että me ei olla se minimiraja alle. Meillä on palkkakattoa 25 miljoonaa. Chatti nopeasti, kuinka paljon se raja on? Mä en itse asiassa tiedä. Me ollaan 25 miljoonaa alle. Pitäisikö mun varavuoksi ottaa joku tähän näin? Is it time? Is it time, boys? Is it? Is it? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? Bura oli ykkösyyvässä. Ai oli! Hei, hyvä. Siellä on hyvää duunia, äijät. Loistavaa. Noniin, loistavaa. Hyvä skauttaa. Siis GM tekee virheitä välillä, niin sit siellä huudetaan, että pelle. Okei, niin Bura oli ykkösyyvällä. No niin, no joo. Jes, okei. No sit annetaanko me sille Kapaselle? Ei mulla oikein leftinkut ei taida olla. Kaikki kenttäpelaajat. Ei, kyllä nyt Ungersörym. Hei, Ungersörym tohon noin. Raitin kuti. Se heittää lättyä tonne Eklundille. Eikö Eklund on lefti? Eikö sekin raitti? Nyt meni muuten väärän pelaajan tilalle. Joo, eli Sandi tähän. Mä oon jopa vähän innoissani tästä joukkueesta. Tässä rupeaa olemaan fiilistä. Mulla on ollut ehkä vähän noin viime kauden jengit ollut semmoista tasasta puuroa, mutta nyt tässä on niinku joku identiteetti. Jollekin 10 miljoonan sopimus jollekin AHL-äijälle. Luuleeko se tarvii? Miksei tällä viikolla tuu huttiin? Ei kerke. On nää Viaplay franchise ja sitten on noin 2v2-karsinnat viikonloppuna. Niin siihen mä treenaan ja ne mä sit livetän. Ei kerkeä huttiin. Noniin hei, Sebastian Aho, kapteeni. Joukkueen kapteeni. Joukkueen, onko vanhin pelaaja? Burakovski taitaa olla vanhin, mutta Sebbe Aho toiseksi vanhin ja joukkueen liideri. Näyttää niille nuorille pelaajille esimerkkiä. McGrath on ollut koko aika A, se on hyvä. Jarvis, sytyi kyllä numero 25, mutta se ei ole vielä A. Onko tässä jengissä toista A:ta? Onko kukaan niinku ottanut? En mä Jarvikselle anna. Mä otan vaan McGrath ja Aho. Täällä ei ole pelaajia, jotka on ansainnut sen toisen A. Ehkä toi Snyderi. Se on kuitenkin 26 ollut nyt jo pari vuotta jengissä.
joka jaksossa ollut fiilistä ennen kauden puoliväliin. No ei se on. Pitää olla optimistinen äijät. Ei voida lähteä kauteen niinku negatiivisesti. Kyllä tää tästä näin. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan. Ja... Okei, mä otan nyt ihan varmuuden vuoksi tuohon AHL:ään jonkun, tiedätkö äijän. Kelle me maksetaan? Kuka haluaa semmoisen iso soppari? Onks Puljujärvi? Pulju. En mä tiedä, onko se täällä. Katsotaan, eikö se pitäisi olla joku 76? Mä tarviin just jonkun semmosen, tiedätkö, että mä en varmasti mene palkkakato alle. Koska jos tässä pelissä menee palkkakato alle, peli lisää automaattisesti jokaiselle sun pelaajalle palkkaa. En mä nyt löydä. Ehkä mä otan vaan jonkun Järventie. Pulju on kuule jossain jengissä. Kato, Pulju tekee uraa vielä. Oh my god. Okei, sitten. Kukas se olisi? Aston Rees, Pens Legenda. No annetaan. Hei, jos me jollekin maksetaan, niin jollekin suomalaiselle. Valtio vie sit puolet veroja. Kiviharju. Oliko Kiviharju? Ja se oli tossa. Se oli muuten ihan eka. Mä lähden ja menen takas. Annetaan Kiviharjulle iso seteli jo. Se kuitenkin isolla egolla on tullut NHL draftiin. Sanoi, että I'm the best player tai jotain, että you made a steal. Ja ainakaan tässä franchiseissa saanut yhtään mitään aikaa. Hei, miten mä nyt saan sen näkyviin täältä? Missä se on se Kiviharju? Pakit, puolustajat, tosta. Noin. Siellä, Aaron Kiviharju. Noniin. Nyt on Kiviharju sun onnenpäivä. Nimittäin kahden suunnan sopimus. Ei kun sä oot RFA, no ei me sitten voida sitä ottaa. Okei, tosta noin. No mä otan vaan jo. Otetaan tää Aston Rees. Hei, Pens Legenda. Pens Legenda, yhden suunnan soppari ja mä heitän sulle sen. Mä heitän sulle semmosen diilin, että me ei olla sen palkkakaton alle. Eli mikäs se sit olisi? Ei nyt ainakaan ihan 20 miljoonaa. Katsotaan kuinka nopeasti hyväksyy. Jos me päästään alle 20, niin sit me ei pitäisi olla kyllä alle. Eli jos mä annan sille... Mä annan joku 8, 9. Mä annan sille 9. Se voi joukkojen mukana olla farmis. Kuitenkin Pensis pelannut pitkään. Eikö Aston Rees voittanut Stanley Cupinkin, niin voi näyttää jengiä vähän tavoilla. Mä annan sille vaikka tosta noin. Saa 9,3 milli. Ja hyväksyy tarjouksesi. Yllättävää. Noniin. Jes, heitetään se Reesi tohon. Reesi pysyy tuolla farmissa. Toi tohon noin. Yes sir. Ja nyt on aika kauden aloitukselle. Uudella kapteenilla. Uusi brändi. Nuorentunut brändi ehdottomasti. Luisteleva joukkue. Pens-faneilla on nyt jotain, mistä voi olla niinku, mitä odottaa. Ei välttämättä vielä tule sitä menestystä, mutta kuka tietää. Tai jengi voi yllättää, tai sitten voi tulla pannukakku. Ja jos tulee pannukakku, meillä on meidän ykköskierroksen varaus tälle vuodelle. Me tarvittaisiin joku vuosi, että tulisi free agency se iso kala, johon mä voisin iskeä. Mutta katsotaan. Kauden aloitus. 2 voittoa, 2 häviöä. Tämä on sitä samaa, mitä on ollut viime vuosina. Viime vuonnahan me aloitettiin 8 ekaa peliä, niin oli 6 voittoa, mutta sitten lähti alamäkeen siitä. Että tämä alku ei vielä kauheasti kerro. Meillä on nyt 2 peliä, 4 häviöä. 3 ja 1 mennään. Toronto vastasi seuraavana. Stopataan tosiaan siellä johonkin 10 pelin kohdalle jo. Katsotaan vähän. Siinä on semmonen pieni. 3, 5 ja 2. Otetaan toi filli tosta vielä alta. Siitä tuli voitto. 4, 5 ja 2 startti. Tää on ehkä tää joukkueen tila tällä hetkellä. Mutta hei, William Eklund elää siihen 15 millin soppariin. 13 pistettä, 11 peliä, Eklundin veljekset. Kattokaa nyt. Herättää penssiä. Ja Burakovski, hyvin tehnyt teho ykkösessä, mutta Aho Jarvis McGrady-kenttä ei jostain syystä toimi. Eli kakkoskenttää pitää muuttaa. Mitäs muualla? Ungersöydyn -1. Villander ei toimi yhtään tuolla pakissa. Snyderi. Eli jotain vikoita on. Ykkönen toimii. Ykkösessä ei ole mitään, mutta McGrady -9, Jarvis, Aho, Sandy, Snyder. Eli pakisto uusiksi ja kakkoskenttä uusiksi. Ja maalissa edelleen
Siis Wasted, molemmat veskarit alle 90. Ja mulla pitäisi olla luotettava 2, mutta ei se Lankinenkaan nyt ihan hirveästi. Dominoit tossa noin. Alright, katsotaan kentällisiä. Muokkaa ketjuja. Ja nyt vähän uudistusta tähän. Katsotaan muuten meidän AHL-jengi nopeasti. Me ei katsottu tätä. No tää on vähän tämmönen. Oletaan vaan parhaat ketjut. Täällä nyt ei oikein prospekteikaan. Meidän parhaat prospektit on treidattu tai sitten ne tarpeeksi hyviä vielä, jos AHL-jengi pelaa siellä Euroopassa tai jotain. Järventie siellä on. Eklund Penssin Sedinit. Jep, tästä se lähtee, mutta 1 on hyvä. Miten me saadaan tää 2 elo? Onko se nyt niin sitten, että mä en halua rikkoa tätä kenttää. Vitsi, mä en halua rikkoa tätä kenttää. Tää on vähän huono, että Ahon ja Jarviksen rooli on tossa 1. Haastavaa kyllä, mutta rebuild on aina tuskasta. Etenkin jos jää ikuinen rebuild tässä limboa. Niin, jep, tää on ylivoimaisesti vaikein franchise. Mitä mä oon tehnyt. Mut mä luotan tähän prosessiin. Mä vaihan nyt Snyderin tohon 1. Mä kokeilen vaan tämmöstä juttua. Mitäs tää pellikkaa? 1+1 vaikka pelaa 1 YV:t. Ei oo ideaali. Me tarvitaan edelleen se coachi kanssa. Coachi olisi hyvä. Aho -8, jep. Miten se McRoartekin on pudonnut? Mutta vähän, mä kokeilen vaan. Mä tiedän, että tää 1 on toiminut. Tää on riski, mutta mä vähän kokeilen. Ehkä Aho ja Jarvis, siinä oli syy, miksi ne ei pärjännyt Karolainassa. Mä kokeilen. En mä tiedä, voiks mä tehdä noin. En mä kyllä oikein voi. Joo, ehkä mä annan aikaa vielä tällä. No on pakko pitää toi 1 yhdessä silleen, mitä ne on pelannut. Pitää vaan toivoa, että muut kentät. Nyt mä menen puhua kakkoskentälle. Sovitaan muuten näistä puhumisesta näin. Mä puhuin tästä viime jaksosta nää ihan törkeästi aikaa, että mä vittin tätä koko aika tehdä. Mutta just tämmöisiä niinku yksittäisiä tilanteita, vaikka nyt kakkoskentälle, niin mennään puhumaan. Eli kakkoskenttä nyt, sopivuuspelityyliin. Ei halua. Hei Sebbe, nyt pitää sopia siihen kakkoskentän rooliin. Ei auta. Jarvis. Pelaaminen kaukalossa. Sopivuusjärjestelmään. No hei, Jarvis. Kakkosketju. Haluamme sinun hyväksyvän valmentajan ketjun. Ymmärrän, mutta uskon sopivani paremmin työskentelemään tieni ylöspäin antavan merkittävän panoksen. Ei vitsi. Siis Jarvis haluaa pelaa sitä 1. Marner. Onko Mitch Marner tämän joukkueen pelastus? Näinkö se on? Mä puhun vielä McRoartin kanssa. Pelaaminen kaukalossa. Sopivuusjärjestelmä. Tää on tämmönen no man's land Penguins tällä hetkellä. Mä menen toiset 10 peliä eteenpäin, katsotaan missä ollaan. Jos tää näyttää samalta, niin mä menen juttelemaan Vegasille. Pelaajat eivät suostu semmoisten kenttien rooleihin, jotka on alempana kuin niiden roolit. Ai ei ikinä, okei. No, se on vähän ikävä. Hei, Todd McLeod, nyt pysäytetään. Sieltä on esimerkiksi coachi vapautunut nyt Detroitista. Detroitilla oli muuten 1 voitto ja 17 häviöä. Nyt muuten ihan läpällä mennään simuloimaan tää. Jos me hävitään äijät joukkueelle, joka on voittanut 1 matsin. Noniin, sitä minäkin. Mä mietin jo. Uskomatonta. Mitä siellä Detroitissa tapahtuu? Halutaanko me tommonen coachi, joka on ollut tuolla? Mennään katsomaan, mutta jos se sopii meille. Se, mikä meillä voisi parantua, on toi coachi. Eli palkataan henkilökuntaa. Ja täällä... Oliko se McLeod? Oliko se tää äijä? Taisi olla Todd McLeod. Ei vitsi, tää on taas Sanjo se vanha coachi. Joskus 10 vuotta sitten ikinä voittanut mitään siellä. Farssipöytä. Todd McLeod. 57 pinnaa kyllä sopivuus joukkueeseen. Niin on muillakin. Davison. Täällä ei ole kyllä ketään semmoista niinku täysin sopivaa coachia. Tuo on 64. Joo, en mä vieläkään. Jos mä nyt löydän yli 65 pinnasta coachia, niin en mä nyt väkisin niinku lähde ottaa. Vielä pari peliä ja sit Vegasin puheelle, jos nyt ei tule voittoja. Washington ja Caps. Tää on nyt testi. 3 ottelun voittoputki tästä. Ensimmäisenä Caps. Ja häviö. Ja Columbus. Voitto. Okei, annetaan rullaa vielä, kunhan ei tule mitään putkea. Niin kuin häviöputkea nimenomaan. Capsi. Voitto. Okei, hyvä. Nyt on viimeisen 4 peliä 3 voittoa. Parempaa.
Carolina. Voitto, okei. Hei, viimeisen 5 peliin 4 voittoa. Ja viimeisen 6 peliin 5 voittoa. Noniin, hei, Pens herää. Just kun mä olin menossa Marner-kaupoilla. En niistä kukaan ikinä sovi kunnolla. Niin, jep. Ottava vai Minnesota? Ottava, häviö, Minnesota. Mut nyt, hei, nyt tulee voittoja aika hyvin. Mä annan tän rullaa. Jes, ja Bostonista voitto. Nyt taisi jengi hiffaa jotain. Ehkä tällä jengillä kesti vain hetken just näin. Lisää voittoja. Noni. Jes, loistavaa. Ja jatketaan. 13, 9 ja 3. Ottava next. Ottava, häviö. Florida. Häviö. Ei, nyt just oli hyvä putki. Pidetään tää äijät päällä. Seattle. Voitto. Toronto. Ei voi häviä Torontolle. Häviö. 14, 12, 3. Ihan samaa kuin viime kausina. 14, 13, 3, mutta mä menen vielä Montreal-peli. Tää on jännä jengi nyt. Montreal. Häviö. Okei. Kyllä meidän jotain pitää tehdä. Pukukopin kemia on huonontunut. Oli hyvä putki tossa. Jes, mennään palkkaa se coachi. Mä luulen, että me tarvitaan se coachi tohon noin. Ja sitten Eklund edelleen. Eklund, Burakovski on plussalla ihan törkeästi. Mut Jarvis, Aho, teho ihan ok, mut -4, -7. Sandi pelkkä -5. Kyllä nämä joukkojen tilastot nyt vähän paremmalta näyttää. Kolmoskenttä ei ole kyllä kauhean ihmeellinen. Ungersörum 8 pistettä. Me tarvitaan niinku 3 ja 4 vähän parannusta. Musta tuntuu, että se nyt jotenkin... Wallstead on pelannut hyvin, 91%. Lankinen pelannut tosi huonosti, vain 2 maalia. 2 voittoa 9 peliä. Mutta kukaan meidän 3. kentästä ei ole tehnyt yli 10 pistettä tällä kaudella. Et tuu pääsemään pudotuspeleihin. Se tulee ole tiukkaa, mutta mahdollista. Ottava vasta seuraavaksi, jolla on viimeisen 10 peli 9 voittoa, alright. Joo, kyllä tää jengi tarvii jonkun iso hankinnan. Tai sitten 3. kentän äijä. Siellä olisi Mikael Granlund ankoissa. Tuo Ryan Donotokin on mielenkiintoinen, mutta edelleen mä halusin pitää jengin nuorena. Tää Donoto ei nyt se ei yhtään sovi tähän siihen, mitä mä yritän rakentaa. Vegas Golden Knights. Ei ole Mitch Marneri enää vaihtoehtoisi pelaajissa. Okei. Sitten sekin on off the table. Harmi. Otetaan Killorni. Tavares. Kyllä jollain tavalla toi 3. kenttä pitää saada paremmaksi. Se Lundell voisi olla kyllä mielenkiintoinen. Mä luulen, että se Lundellkin osaa nimittäin pelaa 3. Se voisi tuoda jotain jämäkkyyttä siihen 3. kenttään. Se voisi olla nimittäin tosi hyvä siihen rooliin. Mä menen ehkä puhua Floridalle. Mulle nyt ei muuta mielessä kuin se Lundelli, kun se oli loppujen lopuksi suht halpa. Ja mä luulen, että se pystyy pelaamaan sitä 3. kenttää. Tietenkin Mikke voisi olla semmoinen vuoden, tieksä, 3. ukko, mutta en mä tiedä, just kun yrittää nuorentaa jengiä. Mikke on tehnyt kyllä Anaheimissa ihan käsittämätön teho. 60 pistettä, 70 pistettä. Joo. Noniin, ehdotetaan vaihtoa. Toi Mikki olisi tommonen helppo saada. Se voisi ehkä... Se voisi ehkä niinku nopeasti olla semmonen pikkuparannus tuon 3. Mutta jos mä jotenkin saisin ton Lundellin Floridasta, niin se olisi kyllä aivan ideaali, koska se olisi tulevaisuudellekin hyvä. Tehnyt yli piste per peli Floridassa. Siis tää äijä tekee tehoikin ihan käsittämättömästi. Ei se kyllä 3 ole. Olisiko se McGroartin sitten? Mä en tiedä, mitä tälle McGroartille on tapahtunut. Se oli vuosi sitten mun isoin potentiaalipelaaja, niin kuin trade-valuessa. Ja nyt se on pudonnut. Joo, en mä kyllä ei mulla riitä tuohon Lundelliin. Mun pitää antaa jotain pelaajia, kenestä mä en halua luopua. Mä otan nyt mä tiedän, että mä haluan nyt nuorentaa jengiä, mutta nuori Mikael, se Granlund toisi semmoista ihan yksittäisen kokeneen pelaajan tonne alakenttiin. Ja nimenomaan tehojen tekijän. Ja silloin 2 vuotta jäljellä 5 milliä per vuosi. Meillä ei ole mitään hätää ton palkkakaton suhteen. Et Mikke voisi tuoda tarvittavaa kokemusta, niinpä. Ei nyt mitään pikavoittoja. Ei. Mut Mikke ei ole niinku... Kyllä meidän pitää varautua siihen, että me ei tänään voi päästä pudotuspeleihin. Näin se vaan on. Jos mä teen niitä samoja tradeja, mitä mä oon viime vuosin tehnyt ja räjäytän tämän pankin taas ja yritän koko ajan hommaa parempaa semmoista keskivertopelaajaa, niin sit me ollaan tässä samassa rumpassa koko aika. Meillä on nyt hyvä nuori runko, pitää katsoa, ketkä kehittyy ja sit raidaan niille. Mutta Mikke olisi hyvä siihen 3. keskelle. Ihan siis joku, tieksä, että me otetaan täältä
Me otetaan täältä tyyliin vaan, mä annan jonkun kolmoskierroksen varauksen Mikael Granlundista. Mitä? Anaheim alittaisi palkkakaton vähimmäissumman. Alittaisi? What? Haluatteko te Riise? Aston Reese. Okei, eli... No Brasso on pelannut aika huonosti, eikö? Niin joo, ei Brasso ollut edes rosterissa. No okei, ottakaa Brasso sit niin. Vieläkin alittaa. Paljon se Mikke? Mikäs se alittaissumma sitten on? Ei se kyllä paljon voi olla. Jep, ei tarvi spämmitä. Liian kallis sopimus, mutta ei ole meillä. Meillä on niin paljon palkkakatostilaa, että ei toi ole ongelma. Ja se on just 8 vuodeksi. Et ei hätä. Mä yritän vaan keksiä jonkun... Haluukohan nää yhtään pidättää tätä palkkakattoa? Vitsi ankat, kun te olette palkkakaton niinku alla. Miten toi edes mahdollista? Ja nyt se Brasso tähän, niin pitäisi mennä. Brasso palkan takia, näin. Ja ne just pidättää vielä tota palkkaa. Laitoin vahingosta brosi. Noni. Jes, ja vähän vielä pidätätte lisää. Nää AIt kyllä vihaa tätä kuollutta käppiä. Livetatko vaan tämän kauden tässä livessä? Joo, siis joka franchise-livessä niin 1 kausi. Anaheim niinku edelleen ylittäisi ton palkkakaton. Hei, mä heitän sen Astoriisin tähän. Katsotaan, mitä tapahtuu. Joo. on kyllä tyhmä ankka, jos ne hyväksyy tämän. Mutta toisaalta niillä on palkkakattoa niin paljon, että miksi niitä kiinnostaisi vuoden Astoriisin diili. Vaihto hylätty. Okei. No mä voin heittää 2 Mikestä. Jonkun vuoden 2. Mä oon aika paljon noita 2 antanut, kun mä en ole halunnut 1 luopua. Ai niin, mulla ei ole ensi vuonna muuten Hei, ensi vuonna mennään Allin. Meillä on 1 ensi vuonna. Eli ensi vuonna ei ole pakko voittaa. 2. Toi on ongelma. Oikeesti toi Riisin soppari nyt taas haittaa. Mä heitän vielä jonkun 5. Toi 2 menisi 100/100 muuten läpi. Okei, no mä heitin vielä 5 siihen. Noniin, jes. 2, 5 Granlundista. Ihan perus. Lähdetään tolla. En mä tee enempää muuveja. Toi on tommonen hyvä pieni muutos. Ja vähän just hyökkäystä, vähän kokemusta tonne alakenttiin. Rahantuloa ei voi estää! Seppo! Nice Bison. Nice Bison. Eliittiveturi. Kiitos paljon 6 eurosta. Come on! Nice Bison. Se pitää saada muuten ääni. Se pitää saada muuten tänne äänitteisiin, vai mitä pulju? Is it time? Is it time? Is it Is it time? time? Is it? It is. Hetkinen. Aho, Burakovski, Eklundi. Vitsi, Sebbe Ahon kanssa saisi +4 Eklundin ja Burakovskin kanssa. Mitä jos mä kokeilen tätä? Mutta en mä tiedä, voiko mä erottaa näitä Eklundeja. Vähän pudonnut piste per peli tahdista. Mutta toisaalta toisen Eklundin rooli on 2. kentässä ja toisen on 1. Niin ehkä tää toimisi jopa paremmin näin. Aho, Burakovski, Eklundi, McRoarty. Pelaisi kyllä 2. keskellä. No mut 2. kenttä on ollut kuitenkin sen verran huono, että se nyt ei silleen haittaa vähän niinku yrittää miksailla sitä. Otetaan toi Koivunen tohon Suomi-kenttä, sitten on Devar, Bros ja Brasso. Tää on aika hyvä. Nyt se jää penkille se Kapanen, mut mitäs tää on pelannut? -5, 9 pistettä. Ei oo ideaali. Mä kokeilen joo. Chattikin oli samaa mieltä. Mä otan tästä Ja Ungersörmin kyllä pitää pelaa. Ehkä mä unohdan tämän Suomi-kentän nyt. Hämeenaho menee 4. Ja eikö tää Brossi ollut pelannut aika hyvin? 9 pistettä -8. No ei se oikein oo, mutta se teki kuitenkin AHL se viime kaudella piste per peli. Että se voi ehkä tossa 3. kentän roolissa Granlundin ja Ungersörmin kanssa tehdä jopa tehoja. Sitten on Hämeenaho, Devar, Koivunen. Joo, tää on aika hyvä. Se jää nyt, Brasso ja Kapanen jää nyt tonne noin, mutta jos me päästään playoffeihin, niin ne on hyviä backuppeja. Joo, toi pakista toimi paremmin Snyder 1, ylivoima, Jarvis, Sandvip, eli Granlundi. Ne haluu Granlundin 1 YV:lle, oikeesti. En mä kyllä halua. Mä haluun Eklundi kyllä pelaa tätä YV:tä veljensä kanssa. Just näin. Ja olisiko Sebbe Aho sit tänne? Onks tää liian tämmönen? Tarviiks tää sniperia tää YV? Granlundin kaa sai kyllä ihan järjettömät kemiat tähän näin.
Okei, kyllä mun pitää varmaan laittaa se. Siis en mä tiedä, jos Granlundin kanssa oikeasti niinku homma pelitti niin hyvin, mitä siinä oli, niin kyllä mä nyt laitan se. Kyllä mä laitan sit Miken tänne. Ja kun katsottiin Miken pisteitä, niin se oli kuitenkin tehnyt kovia tehoja. En tiedä, ehkä Granlund voi olla parempi lisä tähän jengiin, miltä toi 83 näyttää. Siis se Granlund saa +5 toi YV. Niin mennään sillä sitten nää Ahot ja Eklundit ja kakkos YVC, mutta mennään tällä. Käy puhuu jollekin pakeille. Käydään pari pakkia testaa. Mitäs, siis mun pakista oli nimittäin pelannut aika huonosti. Kokeillaan vaikka mun kakkospari. Villander, sopivuusjärjestelmää. Ei sovi. Ei sovi Villander. Kuka se Sandin oli? Hallitseva Stanley Cup-mestari. Caps, Washington Capitals. Pelaaminen kaukalossa, sopivuusjärjestelmää. Ei sovi. Joo, en mä lähde enempää keskustelemaan. Mä voin just välillä yksittäisiä ketjuja käydä keskustelemaan, mutta just silleen, että se ei vie liikaa aikaa. Noniin, hei. Mennään eteenpäin. Ja tossa näkee muuten meidän sijoituksen tällä hetkellä. Käy katsoa paljon päästettyjä maaleja tällä kaudella. Joo, mä käyn katsoa tästä kohta. Rahantuloa ei voi estää! Klubitakki päälle. Klubitakki päälle. Vaihdetaan klubitakki. Tuu se tonne koutsamaan tänne ulos se pummi tonne kiekkoon. Mä tulen sinne jakaa noita viisauksia sinne Ylen lämpimään office sinne Tampereelle. Me ollaan pisteen pudotuspelipaikasta. Tossa Jackets on niinku 3. ekalla pudotuspelipaikalla Metrossa. Mutta niillä on hei pisteen enemmän vaan ja 2 peliä enemmän. Eli me ollaan käytännössä playoff-paikalla tällä hetkellä. Simuloidaan tänne näin. Noniin, kato. Mikael Granlund, pieniä jengimuutoksia. Kokoonpanomuutoksia, niin katsotaan. Ainakin voitettiin Ottava, hei, jolla oli viimeisen 10 peli 9 voittoa. Et toi oli hyvä startti. Hyvä startti tohon noin. Mennään katsomaan, kiinnostaa. 2. ja 3. ne haluu Carolina, mutta Carolina on ollut kyllä, se on ollut meidän ykköskaupettelija tässä. Jonathan Beckren. Okei. Jes. Ei hyväksytä tota. Noniin, lisää vaan. Ai ei, meillä on 1 voitto ja 4 häviöä nyt Granlundin ja uusien ketjujen kanssa. Voittosanjosesti. Jos tää pysyy, niin mä laitan se vanha 1 takaisin. Ihan saman tien reagoidaan. No okei, nyt tuli 2 voittoa putkeen taas. Ja Filli 3 voittoa putkeen. Tää on ärsyttävä jengi. 4 voittoa putkeen, mutta siis vitsi. Mä haluaisin sillä, että olisi 2 voittoa häviö. 2 voittoa häviö. Sille tasaisesti tulisi niitä voittoja rakentus. Eikä sillä, että hävitään 5 peliä putkeen, sitten voitetaan 4 peliä. Ei siinä ole niinku tosi vaikea päästä playoffeihin tolleen. Taas 2 häviöä putkeen. Okei, sieltä Coloradosta. Ja sieltä Detroitista. Me ollaan 4. tällä hetkellä meidän konferenssissa. Kiitti muuten elittiveturi 6 eurosta. En muista, kiitinkö. Iso kiitos. Calgary vastas, häviö. Siis hirveet deja vuut oikeesti 3 viime kauteen. Tää on ihan samaa tällä hetkellä. Trade deadline tulossa. Otetaan paussi tähän. Herran jestas. Tuossa muuten näkyy hyvin noin meidän tehot. Tehtyjen maalin keskiarvossa me ollaan liigan 30. Me ei tehdä maaleja. YV on ihan hyvä, AV on aika huonoa. Päästöjen maalin keskiarvo keskivertoa. GM Tammenpää ongelmissa. Miten herättää Pittsburgh Penguins nyt eloon? Selkeästi ne edelliset linjakompot oli paremmat. Eklundit pelas vaan kimpas paremmin. No kyllä te tiedätte Broidit, näin se toimii. Aho Jarvis, en tiedä, siis joukkueen kapteeni, uudelleen nimetty kapteeni. Sidney Crosby jalanjäljellä, Sebastian Aho on -14. Siis ihan uskomatonta. Mua kiinnostaa, miten Mikki on pelannut tässä jengissä, katsotaan. Pitäisi nähdä erottelu Miken statseille. 18 peliä, 8 pistettä +-0. Joo. No ei ole ykkösmaalitykkiä. Mut mistä saa ykkösmaalityki? Se Knaissi, siis mä olisin halunnut, että mä tiedän, että se Knaissi, se olisi ollut paljon annettu Knaissista, mutta mä olisin halunnut se Knaissi. Se olisi ollut kyllä hyvä tähän näin. No niin, mä laitan Eklundit takaisin yhteen. Eli Eklund, Burakovski. Tää kenttä on toiminut. Niin ihan vaan tämmönen muutos tähän näin. Lähdetään kokeilemaan. Ja sit mä otan ehkä Koivusen pois. Mikä on Koivusen potentiaali? Top 9 hyökkääjä, joo, ei se oo. Ei se oo. Mä heitän Brasoa, se osaa pelaa keskellä, eikö? Se osaa pelaa laidas. Vähän nelostakin haluaisin kokeilla parantaa. Mä heitän Koivusen. Otetaan Koivunen välillä pois ja annetaan Kapaselle. Eklund, Järvis.
Oisko aika no kokeillaan erottaa Ahoja. Kokeillaan erottaa Ahoja toi. Mut ei tässä ole en tee itse asiassa noin, kun toi on +3 toi ykkösketju. Ja toi koko ykkösketju oli oikeasti tyyli piste per peli, kun ne pelas kimpas. Nyt pitää katsoa boksin ulkopuolelle ja miettiä nyt vanhempia pelaajia. Niin, tossa on trade deadline tulossa. Se tulee varmaan olemaan iso meille. Mennään siihen ja katsotaan, missä ollaan. Tulee iso trade deadline nimittäin. Nyt vähän niitä vinstejä äijät. Anaheim. Nämä on tärkeitä pelejä nyt playoffeihin. Meidän pitää ruveta voittaa näitä pelejä nyt, jos me halutaan sen playoffeihin. 3 häviöä putkeen nyt. Itse asiassa 7 häviöä putkeen. Me hävitään nyt koko aika. Ei jumalauta. Voinko kun tämmönen iso seteli? Iso seteli. Onpa vaikea peli. Tällä hetkellä vaikea peli. Iso kiitos Elitteveturi 12 eurosta. Vähän saa mun fiilistä paremmaksi. Äijät, mä otan nyt tän klubitakin pois. Mulla rupeaa olla semmonen fiilis, että mä oon niinku... Mä feilaan tätä Pingvissiä tällä hetkellä. Miten tää joukko ei vuosi vuodelta mene yhtään mihinkään? No onpa vaikea peli. Mulla on velkoja. Joo, mä kokeilen Jarvis ykkösessä. Ei toi Mikkekään oo toiminut tossa. Keskelle vaikka, Mikke laitaa. Jotain herättelyä nyt. Brasso. Eihän mä Brassouta. Mä laitan vahingossa Brassoon tohon. Pakisto. Mä heitän Villanderin takaisin. Annetaan nuorelle Sandin peli. Mut sit näitten pelaajien moodi menee alas, jos ne pelaa tuolla alakentissä. Tää on ihan katastrofi. Dupas Tammenpää. No nyt oli aika low blow. Ai Kyle Dupas Tammenpää. On parempi kuin Tammenpää. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Yksi esimerkki, sieltä tulee joku kolmas coach, en tiedä kuka perkelen piipertää, tulee tietokoneen perässä. Vanhan legendan saatanan vittu tulee tänne näin. Noniin. Happea. Me selvitään tää tilanne vielä. Me tarvitaan coachi. Okei, me tarvitaan coachi. Siitä tää nyt lähtee. Okei, tää joukkue tarvii jonkun liiderin nyt. Meillä ei ole ollut coachia. Missä Hannu Jortikka? Missä Juhani Tami Tamminen? Kuka haluaa tulla ottaa vastaan nyt tämän coachin paikan? No A+sat kyllä kiinnostais mua. Mut toi 48 pinnaa ei kyllä todellakaan kiinnosta mua. Andrew Brunette, se oli meidän jengissä. Mut miksi ei ollut silloin yhtä yhteensopiva? Mut kiinnostais Mike Sullivan. Ihan sen takia, koska Sullivanin kanssa Penguins on voittanut 2 Stanley Cupia. Mutta täällä Davidsonilla on parhaat kemiat meidän joukkueessa. Mä teen kuule 1 vuoden diilin. Mä kokeilen ihan vaan. Davison tulee niinku tälleen väliaikas coachiksi. Väliaikas valmentaja. Tulee vaikka 2 millille. Noin. Jes, ja se palaa asia. Noniin, loistavaa. Ja sit mä otan tänne. Eli valmentajahenkilökunta. Ja tää on... Eiks mä voi tehdä tästä... lapuvalmentaja. Väliaikainen NHL-päävalmentaja, just näin. Jes, ja mennään tällä. Tami pitäisi olla pelissä, niin pitää olla. Mutta trade deadline tulossa, meillä on 1 voitto viimeiseen 10 peliin. Me nähdään muuten tästä suoraan, kuinka lähellä se playoff-paikka sitten on. 3 parasta metrosta pääsee playoffeihin ja me ollaan... No, hei! 5 pistettä. Metro on huonotasoinen. Tosi huonotasoinen metro. 5 pistettä Karolainaan. Siis vaikka tilanne on huono, niin toi 5 pistettä on ihan täysin otettavissa kiinni. Oikeesti. Jos me vaan voitetaan matseja. Noniin, jes. Tää tuli... Hei, Davidson tuli. Katsotaan hei, miten uudella coachilla... Ei edes mennä kattoo kemioita. Mielenkiintoista nähdä, miten uudella coachilla lähtee. Hommat rullaa saman tien Nashville. No ei näköjään kauhean hyvin. Häviöitä tulee.
Okei, no nyt tuli 2 voittoa, Vegas vastas. Mennään trade deadlineille vaan. Mikke Hämeenaho ja Järvis. Ai. Paljon chatilla kyllä ideoita. Vegasi. Nyt on taas 3 ottelun voittoputki. Tätä mä meinaan. Me yhtäkkiä voitetaan 5 peliä. Nyt meillä on taas 4 ottelun voittoputki. Hei! Ei huono. Nimittäin Kotkaniemi. Tämä on ainoa paikkakunta, missä tää on tämmöstä joka kerta. Oho! 86 overall. Jesperi Kotkaniemi. Ne haluu vaan 2. ja 3. Okei, siis ihan käsittämättömän huonoja tehoja, mutta kuitenkin 86 overall. Tää on tosi vaikee. Halutaanko me Kotkaniemi? Siis huonostihan se on pelannut. Todella huonosti pelannut, mutta me annetaan loppujen lopuksi aika low risk tässä. Jos miettii, mitä me annetaan. Tämän vuoden 3, joo, mutta meillä on vielä 2 kolmosta. Eli tämän vuoden 3 on ihan sama. Ja ensi vuodet 2. Ja ensi vuosi on muutenkin mulle ohi drafti. Mulla ei ole draft-pikkejä. Iso seteli. Naps. No niin! Eliittiveturi 24 €. Terve, sä rahoitat yksin tätä Penguinsin organisaatiota tällä hetkellä. Iso kiitos. Jesperi Kotkaniemi, hei, toi oli niin low risk. Loppujen lopuksi, mulla on siis ensi vuoden drafti muutenkin. Siis niin kuin, mulla on niin hyvin kun mulla ei sitä mun 1 sinne, niin mä voin antaa sen 2. Mulla on tälle vuodelle jo 1 ja 2 kolmosta, niin siihen 3 lisää. Kotkaniemi tähän näin. Joo, me ollaan kyllä ihan niinku Keynes 2. 28, ei niinku sopii ihan hyvin tähän. Primessa, ei oo yli 30 vielä. Pari vuotta nuorempi kuin Ahokin. Ja mutta miten me tehdään nämä kentät nyt? Tää on tää kysymys nyt. Mä laittaisin kyllä Kotkaniemen melkein 3 suoraan, mutta katsotaan. Eklundit pelaa kimpassa. Nyt mennään sillä, mikä on toiminut. Eklund, Burakovski. Eikö näin? Tää kenttä on toiminut. Sitten on Jarvis, McRoarty. Mitäs mä laitan siis Carolina-kentä? Koska McRoartyn kanssa toi ei toiminut, ja mä en tiedä mitä tälle McRoartylle niin kuin muutenkin tapahtuu. Koska siis ekan kauden jälkeen nousi 89 ihan täys pannu 2 jälkeen. Ja 2. kentässä niin ei tule tulosta, niin jotain nyt on yritettävä. Mä väitän sen Granlundin kanssa tänne 3. Se voisi ehkä saada jopa parempaa tehoa noin aikaiseksi. Sitten mä otan kokeneen Brasonkin tänne. Me tehdään playoff-pusku vielä tästä näin. Otetaan tosta noin. Ja mitäs Lenni on pelannut? Lenni on -14. Joo, ei tää Lenni Hämeenhokaan kehittyminen nyt kauhean hyvin on mennyt. Mä otan nyt nää Suomi-äijät pois täältä ja Devar tohon noin -12. Itse asiassa onks Koivonen pelannut paremmin? -6. Kapane -5. Mut Koivonen osaa pelaa laitaa. Mä laitan Koivosen tähän. Joo, Hämeenaho nyt ottaa hetken viltistä roolia ja Braso. Braso on kyllä aina ollut huono täällä. Ja ei, kyllä mä otan sen Lenni. Koska se Lenni, se voi kuitenkin vähän kehittyä, jos sä saattaa jää aikaan. Mietitään vähän tulevaisuutkin. En ylipelata sitä playoff-paikkaa. Mutta aika hyvä. Tässä jengissä on jo niin kuin... Tää näyttää joltain. Nuori runko, pari tommoista primis olevaa pelaajaa. Chatti, päästäänkö pudotuspeleihin vai ei? Päästäänkö playoffeihin vai ei? Mä otan kyselyn chattiin. Tää on jännä tilanne nyt. Päästäänkö pudotuspeleihin? Joo vai ei? Ja sitten on trade deadlinekin tulossa, mutta mä en uskalla, että trade deadline ihan kauheasti tehdä. Riippuen nyt vähän ketä siellä on saatavilla. Meidän tämän hetken tilanne on siis semmonen, että me ollaan playoff-paikasta, niin me ollaan 6 pistettä. Me ollaan 6 pistettä Flyersista, tuossa 3. paikalla metrossa. Tässä on sauma, jos me nyt ruvetaan voittaa. Mut hei, St. Louis ja sitten on trade deadline. Onko movit vielä tässä? Innostuuko mä nyt tekemään taas? Ja me voitettiin 8-2 eka peli Kotkaniemen kanssa.
Säilytetään nykyiset vanhat pelaajat. Nyt ei muuteta mitään. Ei muuteta nyt mitään. Sano itselleni, ei muuteta mitään. Marsenko, vitsi se sopisi tohon ykköseen. Me tarvitaan se maalintekijä. Ei vitsi, kun tulee lapaa. Marsenko. Voinko mä lähteä tähän? 28-vuotias. Siis Jarvis on ollut aika huono. Eikö? Mä mietin vaan nyt ihan Jarvista Marsenkoa, niin kuin yksi yhteen. Onko siinä mitään visioa? Mitä tää Jarvis oli pelannut? Kato, miinus 16 set Jarvis. 39 pistettä. Ehkä Jarviskin haluaisi johonkin muualle. Vai pitäisikö homma kunnon ykkösveska? Hei. Vasteet on ihan jees. En mä nyt Mä menen katsoa liian iso soppari. Niin, siinä on se maalitykki. Mutta silloin loppuu se soppari tähän vuoteen. Ja sillä ei ole vaihtoarvoakaan kauheasti. Miinus 42. Ei se nyt ihan hirveästi kaappeja ole tehnyt. Ehkä mä luotan Jarvikseen. Koska tää ei kuitenkin pelaajana, niin se on ihan sama profiili. Se on ihan sama profiili, mutta Jarvis on mulla pidempään samalla sopparilla. Ja pidetään nyt tää mä sanoin, että ei muuteta mitään, niin kerrankin mä nyt sanon, mitä mä sanon. Otetaan tästä näin pois ja luotetaan tuohon Carolina-kenttään. Carolina on itse asiassa seuraava joukkojen vastassa. Ja hei, Carolinankaanhan me taistellaan samoista sijoituksista. Mennään katsoa tää Carolina-matsi. Ehdottomasti. Pitää mennä katsoa tää peli. Noniin. Come on. Jokainen peli on tärkeä ja divisiona vihollinen. Ensimmäinen erä. Ja 2-0. Koivunen ja Granlund. Kolmoskenttä. Koivunen pelaa 4. Sebastian Aho. Suomalaiset dominoi. Ja viimeinen erä. Tekikö suomalaiset kaikki? Kotkaniemi, Granlund, Aho, Granlund, Koivunen. Noni. Uskotteko kotona? Me ollaan pelkkiä voittoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ottelun voittoputkessa tultiin trade deadlineille. Tästä se lähtee. Lisää vaan. Oliko te Kotkaniemen haku? Onko se, joka saa meidät pudotuspeliviivan yläpuolelle? Florida on aina paha. Vitsi toi Florida. Boston. Mutta meidän pitää tasaisesti voittaa 2 häviöä putkeen. Kun ei voi... Kun ei voi olla taas tätä Buffalo, Tammenpään Buffalo ja häviö. Kun me voitetaan 6 peliä putkeen, sitten me hävitään toiset 5 peliä putkeen. Tää on koko aika ollut tätä. Devils, häviö. Nyt on taas Carolina-pelin jälkeen me ollaan hävitty joka peli. Joo, kyllä playoff-paikka on siinä. Onks tässä mitään saumaa enää? Kautta on jäljellä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Meillä on 14 peliä. Meidän pitäisi oikeasti voittaa noin kaikki varmaan. Eklundikin kenttä on huonontanut. Yhtäkkiä kaikki on miinuksella. Siis Sebastian Aho miinus 18, joukkueen uusi kapteeni. Kyllä on niinku heikko on tilanne. Maalivahti vaihtoa. No mut hei, Wallstead. Mä sanon, että veskaria ei voi kyllä syyttää tästä tilanteesta. Wallstead 911 296. Joo, kyllä playoffi nyt taitaa jäädä. Näytti hyvältä trade deadlinella ja sitten me hävittiin taas joku 10 peliputkeen. Ei nyt ihan, mutta melkein. Mutta meidän divari on niin huono. Siis Capsiin on 7 pistettä, äijät. 7 pistettä. Me niinku... Se on 4 voittoa. Mitä pelejä oli jäljellä? Oliko 11? 14, mitä mä sanoin äsken? Okei, pitäisikö meidän Joo, ja tää kenttä ei toimi enää. Mä jätän Jarviksen tohon. Jarvis pitää saada rullaa. Mä kokeilen nyt tätä. Mä kokeilen näin. Kotkaniemi ottaa hirveet miinus tossa 3. Mikke Granlund. Sä oot muutenkin vaan tän vuoden täällä. Sä menet tonne 4. Tää Brossi tohon. Hämeenaho. Unger Södermkin on ollut aika huono. Heitetään se tohon 4. Viimeiset yritykset. Johonkin järkevää. Let's see what happens. Ei ole mahdoton 7 pistettä, mutta meidän pitää oikeasti voittaa. Meidän pitää voittaa näitä matseja. Noniin, sit lähtee. Historian kovin comeback. Mä taisin äsken laskea muuten tuplana jotain matseja, kun toi kalenteri vaihtui. Mun mielestä meillä oli nyt 71 peliä pelattu, niin se meinaa, että olisi 11 peliä jäljellä. Nyt hei, peli kerralla. Vieläkö tulla? Islanders.
Okei. Okay. Joo, se oli siinä. No nyt ei voida kyllä enää päästä. Siis me ei olla voittu peliäkään trade deadlinein jälkeen. Eikö on tuolla yksi St. Louis voitto, mutta... Joo, tää oli huono kausi tähän asti. Niin, no paperillinen kautta se vähän näyttikin siltä. Kyllä, siis tää Pingvins luo päätä seinään vuosi toisensa jälkeen. Mä oon epäonnistunut tän joukkojen GM-nä. Mä oon epäonnistunut. Kato kun nää voittaa tässä nää loppupelit vielä. Mä oon epäonnistunut. Me ollaan 4 vuotta samassa. Ainoa mitä on tapahtunut on se, että meillä on nuorempi joukkue. Legendat heivattiin. Jengi buuas vielä, kun Crosby heitettiin pois ja Malkin. Mitä arvostusta ei olisi legendoi kohtaan ja näinkö se kostautuu sit omaan nilkkaan. 32 voittoa. Me taidetaan saada hyvä draft pick kuitenkin. Onneksi me treidattu meidän tämän vuoden varausvuoroa, mutta niin tyhmä mäkään ei ollut. Aivan käsittämätöntä. NHL runkosarja on päättynyt. Mennään kattoo. Mikä tilanne. Siis Eklundit aloitti hyvin kauden, mutta loppu oli heikkoa. Ja mä oon todella huolissani, mihin mun pelaajien kehitys menee. Aho -20, Eklund -20, Jarvis -20. Viktor Eklund -4, Burakovski -7. Granlund +2, 44 pistettä. Onko Mikke pitänyt yksin tätä orkesteria niinku pinnalla? Pudotin sen vielä 4 tuossa loppukaudessa. Sandi Pellikka. On tää kyllä show. Ja just näille nuorille pelaajille on vaikea se, että jos jengi ei kehity, niin jengi ei pärjää, niin nämä pelaajat ei kehitykään. Ja kun nämä ei pelaa hyvin yksilöllisiä kausia. Sandi Pellikka kolmosparis oli mun paras puolustaja tällä kaudella. Olisiko pitänyt antaa enemmän roolia? Ykköskierroksen pikki, mutta eipä sillä tee mitään, jos ei skautteja. Sekin vielä. Ai, mun piti laittaa ne scoutit tossa kauden alussa. Mähän unohdin senkin. No. Hei. Katsotaan koko NHL, kuinka alas me pudottiin loppujen lopuksi. Onko top 5 pikki? On muuten, hei. Meillä on top 5 pikki drafti. Ei huono ollenkaan. NHL oli vain 4 joukkuetta huonompi kuin minä. alle 70 pistettä. Pakistas kaikki miinukselle. Jep. Joo, Mä näytän vielä niin kuin joka kausi nämä pistepörssit. Mennään siihen draftiin asti. Katsotaan mikä pikki me saadaan. Mä en tiedä meneekö mä sitä draftia vielä tässä jaksossa, mutta mun pitää ehkä miettiä vähän mitä mä duunaan siihen, mutta mennään nämä playoffit ainakin, katsotaan kuka voittaa ja McDavid, Draisaitl. Nämä on tämmöisiä staroja, mitä ehkä meidän jengikin tarvis. Me tarvittaisiin joku tykki tänne. Bedard 113 pistettä. Zach Hymankin tekee 112. Helppo se on varmaan Draisaitl ja McDavidin vieressä. Teuvo Teräväinen yli 100 pistettä. Teuvo, jumalauta. Upea nähdä. Teuvolla 2 yli 99 pisteen kautta. Matthewsi. Joo. Ja sit mennään kattoo, hei. Federovi. Tää oli muuten ekan vuoden ykkösvaraus. Sekin on jo melkein 100 pisteen tahtis. Missä on Boston Bruinsin Erik Tammenpää? Anteeksi, Buffalo. Mitä? 24 pistet miinus se. Siis tämähän menee yhtä hyvin kuin toi GM-ura. Siis miten voi tulokaskaudella tehdä 53 pistettä ja toisella kaudella 24 pistettä? Ei voi olla. Ei se edes kehity 81 franchise-pelaaja, paski franchise-pelaaja ikinä. Mitä? Buffalo. Meidän drafti vielä menee nopeasti. Katsotaan, ketä siellä draftissa on. No niin, simuloidaan varaustilaisuuden. Katsotaan, kuinka voittaa Stanley Cup. Mitä te luulette? 2 viimeistä Stanley Cup-voittajaa hei tässä franchisessa. Ollut Washington ja Columbus. Tosi niin kuin yllättäviä. Tasan ei me onnellaan. Ja ei, kyllä tää Pens franchise on ollut ihan farssi. Niin kuin kaikilta puolin. Ollaan nyt rehellisiä. Mutta me ollaan seuraavaksi lähtemässä 5. kausi ja tässähän on onneksi vielä puolet tätä franchisea jäljellä. Mutta tää laiva on ajautumassa karille, ellei se oo jo. Tää laiva on avovedellä, missä on paljon kaikkea ympärillä, pelkkää vettä ympärillä. Ei mitään muuta. Eilen mun Pleikka Prokin hajosi ja kamera hajosi ennen
Siis kaikki menee huonosti tällä hetkellä. No niin hei, kyse tästä. Meidän salainen ase on se palkkakatto. Me tarvitaan vaan yksi McDavid ufana sinne niinku oikeasti vapaisiin pelaajiin. Sen me tarvitaan. Niin mä heitän oikeasti mun koko lompako sinne. Hetkinen, onks meidän AHL-jengi vielä? What? Kattokaa! Nostaaks AHL-jengi kappia? Mitä? Missä vaiheessa AHL on? 3-0 häviö. Hetkinen, mennäs kattoo. Pudotuspelikaavio. Meidän AHL-jengi on semifinaaleissa. Miksi Crosby treidattiin? Saatiin nuorta miestä sisään. Lafreniere ja Snyder ja ykköskierroksen varaus sillä. En tiedä tekisikö jälkikäteen. Ehkä Crosby olisi kuulunut lopettaa ura Pittsburghissa. Ei silläkään lähtenyt siellä Rangersille sitten. Noniin, AHL-jengikin putos. Noniin. Mut kyllähän niinku tehtiin nuorennus Penssille. Niin kuin Penssille mun mielestä kuuluukin tehdä. Kyllä mä tekisin asioita eri lailla. Jälkikäteen ajateltuna. Ehkä se tänkki olisi ollut olisi antanut niiden legendojen kuihtua siihen joukkueeseen ja tänkkää ja ottaa kaikki mahdolliset prospektit. Ja... No joo, hei, ihan sama. Nyt unohdetaan menneet, keskitytään tulevaan. Eikö niin? Florida Panthers on Stanley Cup-mestari. Saatiin fiksu Stanley Cup-mestari tälle vuodelle. Floridan toinen Stanley Cup. Eli Florida voitti ekan kannun tässä franchiseissa. Columbus voitti toisen, Washington kolmannen ja Florida jälleen kerran neljännen. Olisiko se Lundell pitänyt hakea sieltä President's Trophykin Capsille. Ja Anaheim Ducks oli lännestä finaalissa. Okei, yllättävää, katsotaan. Yksittäiset palkinnot. Draisaitl, Artros, Hartti, Draisaitl, Norris, Makar, Lady Big Makar, Calder, Belcher, Verhegni, Conn Smythe, Vesna, Stuart Skinner. Kaikkea mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Jack Adams, Reynolds, Selke, Beniers, interesting. Joo. Pitäisikö IRL, Malkinit ja Crosbyt ja Letangit veksi? No toi on vähän kaksipiippunen juttu. Oisin niinku, mitä te ootte mieltä IRL:ssä? Pitäisikö Crosbyn ja Malkinin Letangin? Pitäisikö Penssin treidata nää äijät? Kyllähän mä niinku, osa musta haluais nähdä, että noi legendat lopettaa uransa Penguinsissä, mutta sitten toisaalta kyllä niinku, vaikka jos Crosby haluaa voittaa vielä, Malkki haluaa voittaa vielä TMS, niin sitten niitten pitää mennä johonkin muualle kanssa. Se voi olla, että pelaajatkin haluaa. Mä tiedän, että Crosby ei halua, mutta joo. Mutta hei, tässä on varausarvonnan tulokset. Pittsburgh putosi 5-6, me pudottiin vielä draftissa. Tämäkin vielä, mutta kutospikki on tosi hyvä. Me saadaan käytännössä varma eliittipelaaja kutosella. Ja joo, meillä ei tosiaan ole niitä scoutteja. Näytetään varausluokka. Vitsi, mä kusin nää scoutit, kun mun piti tehdä nää. Kuka ei tiedä mitään. Mutta onneksi nämä kykyjä etsiä sijoitukset niinku auttaa vähän. Mutta mä en tiedä edes, mä tiedän just jengien pelipaikat. Stefan Sundström olisi pelsuista kutosta potilla. Martikainen. Okei. Hei eläkkeelle jääneet pelaajat. Mennään hei sama kuin viime jaksossa. Mä tykkäsin viime jaksossa mennä sinne free agency alkuun ja jättää siihen, koska sitten mä pystyn ennen liveä kanssa katsoa free agencystä vähän niitä pelaajia, joita siellä olisi saatavilla. Niin kuin esim. Vaihdoissa ja näin. Kun mä olin scoutannut sen Knicein ennen tätä jaksoa, mutta mä en vaan sit saanut sitä. Ja pystyi vähän just miettimään, että mitä tekee. Kane, Kopitar, legendoi lopettaa. Mark Stone, Staali. Rupee isoin nimi lopettaa uransa. Crosby taitaa vieläkin jatkaa vaan. Ei edelleen ole lopettanut. Ansei Kopitar päävalmentaja. Nyt katsotaan, ketä me saadaan sillä kutospikillä. Joo, jatketaan vaan simulaatio. Ja nyt mä muistan sitten ennen ensi jaksossa palkata ne scoutit kanssa siihen free agency alkuun. Teidän pitää muistuttaa mä sitten miljoonainen kerran siitä. Okei, NHL-varaustilaisuus Vegasilla ykköspikki. Oh my god. Mennään mun pikkiin, katsotaan. Nyt mulla oli siis ne custom rosterit tässä franchisessa, eli ekoilla vuosilla oli tehty niitä IRL-prospekteja, mitä ollut tässä pelissä tähän näin, mutta nyt ei taida olla enää siis mitään custom prospekteja. Nämä taitaa olla täysin EAN-prospekteja. Eli simuloin valintaan 6. Ja täällä on
Tää on huono drafti. Pelkkää eliittiä. 0 franchise-pelaajia tässä draftissa. Mielenkiintoista, mutta aika korkea overalli eliittejä. Hei, melkein 80 overalli eliittejä. NHL valmis drafti. Mitä ne on junnuille syöttänyt? No niin, chatti. Täällä on pakkeja. Ei välttis huono. Täällä on Stefan Sundström Lahden Pelicanssista. Olisi ränkeessä menossa seuraavana. Mistä maasta on Sundströmi? Me ei taidetaan nähdä. Pelsuis 12 pistet 54 peliä. No, Pelsuus on aika vaikea. Sitten on Byers. J. Byers. Tästä ei osaa sanoa yhtään mitään. Pelaa OHL:ssä. Aika pienillä tehoilla kyllä OHL:ssä pakkina. Sitten Volski. Tääkin on AHL:ssä. Kyllä mä luulen, että se on toi Sundströmi. Tosiaan kun meillä ei oo noita skauttauksia, niin tää vaan pitää niinku... Pitää toivoa, että toi iskee toi Sundströmi kiinni tohon noin. Katsotaan mitä tapahtuu. Sundström top 4 pakki. Ennen meitä eliitti, melkein 80, ja mä otan top 4 pakin täältä. Kutosvalinnalla. Siis top 4 on ihan hyvä, mutta ei se kyllä tohon ränkkiin ole. Nyt katsotaan ketä meni mun taakse. Sundström. Okei, no siis tää oli ihan farssidrafti. Ei siellä ollut. Tässä oli 5 kärki prospektia tähän draftiin, ja mä putosin just siltä sieltä 6 ja ei saanut yhtäkään. Tää kuvasi niin tätä franchise-modea. Kattokaa, ei oo yhtään eliittipelaajaa enää ton Sundströmin jälkeen. Täällä on eliitti pieni. Rälli. Rälli olisi ollut paras. Joo, mun piikki. Ei, mun pitäisi saada mono. Jos tää oli Sierra, mä saisin jo mono. Ei oo mitään. Ei oo mitään annettavaa. Suuntaan ylöspäin. Joo, 3. rundi. Mä luulen, että mä simuloin tämän draftin. Tosiaan täällä on ihan täysin siis luotui prospekteja. Mulla ei ole mitään hajua ketään missäkin. Mä voin ottaa tämän 3. rundin vielä. Joku kykyetsijä suosittelee tätä Veskaria. Veskari on aina hyvä, ne voi olla isoja. Täyteen aloittajana. Toi ei ollut kyllä hyvä. Scoutit on lomailu niinku GM, niin ne kattoo, että helvetti toi GM saa mitään aikaa, että emmekään tehdä meidän duunia. Top 6 pakkia täyteen aloittaja. Joo, mä skippaan tämän loppudrafti. Tää oli kyllä huono. Tää oli huono drafti tähän asti tässä franchisessa, sillä niinku tasoltaankin. Vaan 5 eliittipelaajaa koko draftissa, ellei tuolla nyt ollut jotain stiilejä myöhemmin. Ja sitten tää tulee olemaan iso kesä nyt. Eli päivällä eteenpäin päävalmentajan sopimukset päättyy. Se on ihan ok. Mä luulen, että meidän pitää oikeasti annetaan kävellä Sigomanis. Meidän pitää uusia meidän coaching staffi. Saadaan niitä pluskemioita. Sigomanis voi jatkaa ihan vaan, you know, coach. My man. Näin. Ja sitten jatkosopimuksia katsotaan. Meillä on palkkakatto on 38 miljoonaa. Paljon on tilaa taas kesälle, mutta Scheiffer, Eklund, Snyder, Sandin on vapaita pelaajia. Mä luulen, että tämä kesä tulee olemaan suht nopea. Brasso, Ungersören, Pickering. Joo, oliks meillä ketään prospekteja nyt? Treenasiks mun kaikki prospektit? Mulla ei tainnut olla ketään semmosia tulevia. Scheiffer on noussut 87, Eklund 87, Sandin pelkkä 82. Aho on vieläkin 90. Aika samassa nämä pelaajat. Kukaan ei oikein kehittynyt. Hämeenaho on vaan pudonnut. Petri Barkov. Mulla on paljon näitä top 6 prospekteja täällä. Kukaan ei ole vielä valmis oikein mihinkään. Aho on pudonnut 2. Kotkanen on pudonnut 2 overallia. Joo. Mutta okei, mun pitää kyllä kiinnittää nyt nää on mun ykköshepät. Eli Scheifferi, 5 vuotta 6 milliä. Tää on ihan hyvä. Se on nyt jo 87, 21-vuotiaana. Islandersin ykkösvaraus vuodet 2025. Todellakin otetaan tää Scheifferi tähän näin. Just näin. Scheiffer palaa tänä iltana. Sitten Viktor Eklundi. Tohon noin 4 vuotta 7 milliä. Kuulostaa aika hyvältä. Mä vähän lasken tuota summaa vielä. 6,5 saatais Viktori kiinnitettyä. Toikin itse asiassa tuntuu tosi pieneltä summalta. Sen Broidi kuitenkin tienaa 15 milliä vielä monta vuotta. Mutta se on 91 jo. Se itse asiassa kehittyy. Snyderi. Ollut vähän pettymys täällä. Pyytää 8 miljoonaa 4 vuotta. Okei, Snyder, ihan käsittämätön pyyntö. Tää oli yksi pelaajista, joka tuli Lafrenierin kanssa takaisin Crosby-treidissä. Pelannut huonosti täällä. Mä en kyllä 20 pisteen äijälle, -20 äijälle tuu antaa tota sopparia. Mä en anna tota sopparia. En anna. Me voitais joku sign and trade ehkä Snyderin kanssa kehitellä. Olisiko siinä visio? 4 vuotta. Katsotaan, jos tää pysyy tässä jengissä. Mun pitää kuitenkin... Mä en voi luopua mun asseteista, se on ihan varma. Eli
niinku ilmaiseksi. Snyder on kuitenkin assetti, jossa saa sit tradeskin aika paljon takaisin, niin otetaan se tohon noin. Sandini, mä en usko, että Sandini tai jengi kyllä tarvii. Eikä kyllä mutta edelleen sama juttu, tää on assetti. Mutta mä haluan, että Sandin Pellikka pelaa isompaa roolia viime kaudella. Se oli mun paras pakki viime kaudella kuitenkin. Mut mä kiinnitän Pellikankin edelleen. Sitten sign and trade, jos ei muuta. Eli tästä 5. Mä pidän edelleenkin se säännön itselläni, eli jos mä sainaan free agencystä pelaajan, sitä ei voi vaihtaa ennen 1. joulukuuta, koska se on oikea sääntö NHL:ssä. Mutta pelaajat, jotka sä sainaat, niin niitähän sä saa treidaa heti. Marneriakin sainattiin tänä vuonna IRL:ssä ja treidattiin sitten heti Vegasiin sinne. Niin. Ungersörum ehdottomasti jatkaa, noin pieni diili vielä. Brasow annetaan kävellä, se nyt on ollut jotenkin ärsyttäväkin tuolla. Pickering. Sain vaan normi RFA. En oo kyllä kaveri iso fani. Ehkä mä oon sen kehityksen vähän pilannut. Mä en oo saanut näitä nuoria kehittymään. Mä en oo saanut. Ehkä näillä olisi pitänyt antaa enemmän roolia ja pitää semmosia selkeitä niinku rebuild-vuosia. RFAt. Tää Brunikke, tää on vähän noussut. 76 overall, top 4 potentiaalin pakki, 23-vuotias, joo. Sitten on Pieniemi, RFA, Hayes, RFA. Kangas, RFA, sainotaan nämä kaikki. Ahol-jengihän pärjäsi ihan hyvin kuitenkin. Siitä Harding, RFA. Oho, vapautin se vahingossa. No, mutta se oli aika huono muutenkin. Sitten on alin top 6. Sitten täällä on prospektei, jolla loppuu soppari kokonaan, tai ne tarvii soppari. Ramirez Tepsissä, top 9, top 6. Kyllä mä sainaan nämä kaikki, että nämä ilmaiseksi kävele. Toi oli vielä vuoden tossa. Top 4 pakki pieni, ei missään nimessä anneta ilmaiseksi kävellä. Pete Barkovi. Mitä siellä Euroopassa tapahtuu, Petri? Vähän overallia nyt ylös. Top 6 hyökkää potentiaali kuitenkin parhaimmassa tapauksessa. Sitten on... Hei! Hetkinen! Kattokaa nyt, apulais GM hakenut 7 rundilla Radoslav Hantsusi. Eliitti pieni potentiaali. Mitä? Apulais GM. Se pitäisi ylentää kohta. Herra jestas. Mitä duunia? Uskomatonta. Come on. Siis ihan superduuni. Sitten Cloutier, tääkin oli eliitti pieni. Joo, ei missään nimessä anneta näiden eliitteen kävellä. Vaikka onkin pieni potentiaali, niin toi on aika hyvä. Niedermayer. Mulla on kuitenkin noita eliitti pieni prospekteja jonkun verran. Ei mun prospect pooli nyt ole mikään paras, mutta ei se nyt missään nimessä huonoinkaan ole. Ehkä mun prospect poolissa on se ongelma, että siellä tulee niinku oikeasti valmiit pelaajat 5 vuoden päästä. Noniin. 5 vuotta jäljellä tätä franchisea. Siis tästä kaudesta lähtien. 6 kokonaista kautta. Wasted edelleen. Niin, se vetää semmoista 91%. Chatissa on moni sanonut, että Wasted ei ole tarpeeksi hyvä. Me tehdään Wastedin kanssa näitä vuoden diilejä. Mä luulen, että jossain vaiheessa meillä molempien niin kuin aika siirtyy eteenpäin. Mutta mä nyt otan tämän vuoden diilin taas tästä näin. Wastedin kanssa 7,5 miltsiä. Noin. Ja sit voidaan mennä free agency. Rimpinen. Se on sama kuin tässä edessä. Ei kehity ollenkaan. Varaveskarin potentiaalia tästä. Joo, apulais GM. Vie kohta duunit. Joo, Sikomanis jatkaa AHL apukoutsi, vaikka olikin vähän ei ollut ihan varma siitä. Minun on hylättävä tarjouksesi. Wallstead haluaa raharekan. Joo, Snyder hyväksyy, Sandin hyväksyy, Ungersörum hyväksyy. Tässä kesällä nyt ei ollut oikein mitään, kun kiinnitettiin vaan nää. Okei, Eklundi ja Wallstead haluaa lisää rahaa. Hei, nyt muuten free agency, niin mulla ei ole samalla lailla rahaa. Mut Wallstead on RFA. Mä heitän RFA sille. Toi on hyvä tai 6 milliä RFA-tarjous. Ja itse asiassa Eklundikin on RFA. Mut mä tykkään kyllä, että Eklundille... Eklund pyytää muutenkin niin vähän, että mä tykkään kyllä tästä näin. Otetaan tosta noin. Nyt muuten mulla ei olekaan sitä palkkakattoa samalla kuin mä luulin. Mä annan 6,4 vuotta. Mulla on 20 miljoonaa nyt palkkakattoa. Ja Eklund edelleen hylkää. Okei, no mä voin antaa se, hei. Mä voin antaa se 7. Ei toi nyt ole kyllä paha. Mä vähän pudotan tätä. Mä pidän silleen, että sen kiinnostus soppariin pysyy maksimissa. 667. Näin.
niin mulla palkkakatto on 22 miljoonaa, ja tässä kun mä sain Wallstead ja Eklundin, niin eihän mulla jää tuohon kuin 10. Eli näin se mun 50 miljoonan palkkakattotila niin on vaan kuitenkin mennyt loppujen lopuksi. Mutta sopimuskauden loppuu, ja nyt on jännittävä tilanne. Ketä on free agencyssä? Onko nyt niitä isoja kaloja? Onko nyt se aika, kun Connor McDavid tai joku tämmönen saapuu Pittsburghiin? Tähän on hyvä paikka lopettaa jakso. Jännitys tiivistyy. Heitetäänkö vähän? Tämähän on totaalinen farssi. Free agent class on aivan kammottava. Okei, mä jätän jakson tähän. Hei, nyt mä tarviin kaikkien teidän apulaisGMien apua tuolla kommenteissa. Liven jälkeen. Mitä me tehdään tälle joukkueelle? 4 vuotta ollaan menty. Mä tarviin nyt kaikki avut, mitä teillä on. Mun tämän hetken suunnitelmat on se, että scoutit, nyt mä hoidan ne kuntoon. Ensinnäkin ei voi olla tuommoista draftia enää. Eli nyt ennen kuin mä aloitan ensi jakson, mä sainaan taat scoutit itselleni. Mä ymmärsin, että ne sit hoitaa kyllä duunit, kunhan niitä on. Me hommataan coachi ja sitten... Niin, meillä on muuten sama runko kuin viime kaudelle, nuori runko, mutta jotain on muututtava. Jotain on muututtava. Muuten meillä päättyy se kausi samalla lailla, miten tämä kausi päättyy. Me tarvitaan semmonen me tarvitaan joku semmonen... Me ollaan tehty tosi paljon semmosia niin kuin suht isoja muuveja. Mutta semmonen iso, järisyttävä diili puuttuu. Ja sitä tää joukkue nyt kaipaa. Mutta hei, iso kiitos kaikille kun katoitte. Ensi videossa on sitten taas parempi parempi kanava, no sekin voisi olla. Mutta siis parempi kamera ja jotain muutakin järkevää mun piti sanoa. Niin hei, kertokaa kommenteissa nyt, että haluatteko te siis sen chatin ruudulle franchise-jaksojen aikana. Tässä ei ollut, se jää sinne katsottavaksi erilliseen välilehteen sitten kaikille. Mutta haluatteko te, että ruutu on tällä tyhjä vai haluatteko te chatin ruudulle? Mutta ei mun muuta, hei, hyvää loppuviikkoa kaikille. Viikonloppuna voittamattomat NRS 2v2 karsinat lives, niin siellä nähdään sitten seuraavan kerran. Ei mun muuta, kiitti ja